Mä eilen keskustelin yhden ystäväni kanssa Facebookissa ja ihailin hänen nöyryyttään Jumalan sanan edessä. Meidänhän tulee olla nöyriä Jumalan edessä. Ja silloinhan me olemme nöyriä Jumalan sanan edessä. Keskustelimme erilaisista asioista ja hän sanoi, että mä en nyt mainitse tämän opettajan nimeä, jonka opetuksen hän minulle jakoi. Ja sitten minä jaoin hänelle oman mielipiteeni Jumalan sanasta ja tämä ystäväni sanoi, että mun täytyy nyt myöntää, että mulla on vajaavainen Raamatun tuntemus, että sinulla Tako ja sillä toisella opettajalla on paljon parempia. Minä en ihan nyt tiedä, miten tämä asia menee. Hän ei siis kuunnellut minua, mutta ei myöskään kuunnellut sitä toista opettajaa, koska meidän sanomamme olivat sen opettajan ja minun sanoma toisiaan vastaan, niin hän sanoi, että mä en tiedä. Minä en tiedä, kumpi teistä on oikeassa, tai oletteko te kumpikaan oikeassa, Jumalan mielestä. Tosi ihailtavaa nöyryyttä Jumalan edessä. Ja kun me olemme nöyriä Jumalan edessä, me olemme nöyriä Jumalan sanan edessä, sillä Jumala ilmoittaa täällä mielipiteensä kaikkiin riita-asioihin, jotka kristikansan keskuudessa velloo. Mä luen nyt tähän yhden tämä opettaja on siis kristikansan keskuudessa ehdotonta kermaa ja opettaa muun muassa siitä, minkälainen koronarokote on. Ja välittämättä siitä, mitä hän opettaa siitä, että opettaako hän sen niin, että sen saa ottaa ja se on turvallinen, vai että sitä ei kannata ottaa eikä tule ottaa, vaan se on vaarallinen. Välittämättä siitä, mitä hän opettaa tästä asiasta, niin kristikansan keskuudessa on hyvin erilaisia opetuksia tästä asiasta. Ja jos me olemme Jumalan sanan edessä nöyriä, niin voi kun tämä nyt katosi tämä mun ajatus, niin meidän tulisi myöntää, opetamme me sitä asiaa miten tahansa, niin jos Jumalan sanalla opetetaan, ilmoitetaan, että toinen on väärässä, niin meidän tulisi myöntää, että Jumala on oikeassa, koska hän ilmoittaa täällä mielipiteensä tähän asiaan. Tai mihin tahansa muuhun oppii. Ja nyt mä luen tämän, mitä tämä opettaja siis on sanonut. Tämä on siis opettaja, jota kristikansa kuuntelee, mutta joka on ajautunut myös muiden opettajien kanssa riitaan omista opeistaan ja niin kuin moni muukin opettaja ajautuu kristikansan keskuudessa riitaan opetuksista. Tässä on nyt se kirjoitus. Riippumatta siitä, uskooko seurakunnan olevan ahdistuksen ajassa tai ei, niin Raamatun sanan mukaan meidät tulisi tunnistaa siitä, että meillä on keskinäinen rakkaus. Kyse on siis pyhän yhteydestä, jossa me vaellamme uskoen Kristukseen. Ja kun me uskomme Kristukseen, me emme pidä häntä valehtelijana, vaan uskomme hänen sanojensa olevan totuus, jossa me pyhitymme. Näin me uskomme tähän Jumalan sanaan. Tätä hän ei sano tässä kirjoituksessa. Mutta mennään eteenpäin. Riippumatta siitä, uskoiko seurakunnan olevan ahdistuksen ajassa tai ei, niin Raamatun sanan mukaan meidät tulisi tunnistaa siitä, että meillä on keskinäinen rakkaus. Nyt olisi todella tärkeää vaalia tätä keskinäistä rakkautta, vaikka ymmärrämmekin jonkin Raamatun opetuksia eri tavalla.
Jos emme kykene keskinäiseen rakkauteen, vaan hyökkäämme toisiamme vastaan ja lyömme toisiamme, niin meissä ei ole Jumalan vaikuttamaa totuuden rakkautta, vaan lihallista kiivautta ja oikea olemisen ja pätemisen tarvetta. Mitä tässä sanotaan? Tässä Jumalan vaikuttamaa totuuden rakkautta. Totuus on Jumalan sana, jossa me pyhitymme. Jos minä ymmärsin tämän opettajan kirjoituksen nyt oikein, niin hän sanoo, että emme saa hyökkää vääriä opetuksia vastaan. Koska meidän pitää olla rakastavaisia toisia kristittyjä kohtaan. Hän mainitsee kyllä rakkauden totuuteen. Jos emme kykene keskinäiseen rakkauteen, vaan hyökkäämme toisiamme vastaan ja lyömme toisiamme, niin meissä ei ole Jumalan vaikuttamaa totuuden rakkautta, vaan lihallista kiivautta ja oikeassa olemisen ja pätemisen tarvetta. Oikeassa olemisen ja pätemisen tarve ei ole sitä, että olemme Jumalan kanssa yksimielisiä. Ja silloin me haemme oppimme täältä. Ja jos joku on tämän ilmoituksen kanssa eri mieltä, ei se ole lyömistä. Ei se ole lihallista häntä ohjata takaisin tänne. Se ei ole oikeassa olemista ja sen tarvetta eikä pätemistä, vaan se on opettamista. Jumalan tahdon mukaista opettamista, Jumalan sanan mukaista, mukaiseen vaellukseen kutsumista. Anteeksi Jeesus ylpeyteni ja kiitos Jeesus, että siunaat. Aamen. Eli nyt tämän opetuksen tarkoitus on kertoa, mitä on päteminen, mitä on oikeassa olemisen tarve, mitä on ylpeys, pöyhkeys, se, että me kasvamme ja Kristus vähenee. Luterilaisen kirkon Espoon Leppävaarassa, tämä on ihan uusi kirkkokaupunki.fi, lööppi, jossa Leppävaaran seurakuntaneuvosto päätti näyttää vihreää valoa sateenkaarihäille. Eli nytten luterilainen kirkko Leppävaarassa on hyväksynyt homoavioliitot seurakuntaan. Raamatun ilmoituksen mukaan maailman ihmiset saavat tehdä mitä tahtovat, mutta siitä on seurauksensa. Ja jos me nyt kuuntelemme tätä äskeistä opettajaa, joka sanoo, että emme saa olla oikeassa Jumalan mielestä, emme saa päteä, vaikka meillä on tämä takanamme, niin me emme saisi nuhdella luterilaista kirkkoa. Jumalan sanan mukaan maailman ihmiset saavat tehdä mitä tahtovat, koska Jumala antaa ihmisen valita oman tiensä. Eikä Jumala pakota seuraamaan häntä. Mutta siitä heidän valinnoistaan on aina seurauksensa. Mutta seurakunnassa meidän pitäisi vaeltaa Jumalan tahdossa, Pyhän Hengen moraalissa. Ja hakea oppimme täältä ja luopua aina omista opeistamme, Jumalan oppien hyväksi, jotta Jumala kasvaisi ja me vähenisimme. Jotta liha kuolisi ja oma tahto kuolisi Jumalan tahdon hyväksi. Ja tähän lööppiin, joka nyt kertoo siis Leppävaaran luterilaisesta kirkosta, joka on hyväksynyt siis homoavioliitot keskuuteensa, niin mä pistin sinne muutaman raamatun jakeen, mutta luetaan ennen sitä yksi toinen, jota ei ollut vielä siihen pistetty. Ensimmäinen korinttolaiskirje, viisi. Eli jos me paisumme pöyhkeiksi, niin se on hengellistä pöyhkeiksi paisumista. Silloin me olemme tämän kanssa eri mieltä, vaikka jo ymmärrämme olevamme eri mieltä. Väärässä, Jumalan mielestä. Kiitos Jeesus, että siunaat.
Ja siellä me olemme pöyhkeitä ja me olemme ylpeitä Jumalan edessä. Ensimmäinen korinttalaiskirje. 5. Yleensä kuuluu, että teidän keskuudessanne harjoitetaan haureutta, jopa semmoista haureutta, jota ei ole pakanainkaan keskuudessa, ja eräskin pitää isänsä vaimoa. Te olette paisuneet pöyhkeiksi. Tässä Paavali siis ilmoittaa, että miettikää nyt vähän, mitä te seurakunnassa teette. Te olette ylpeitä Jumalan edessä. Eikö teidän pikemminkin olisi pitänyt tulla murheellisiksi, että se, joka tuommoisen teon on tehnyt, poistettaisiin teidän keskuudestanne? Sillä minä, joka tosin ruumiillisesti olen poissa, mutta hengessä kuitenkin läsnä, olen jo ikään kuin läsnä ollen puolestani päättänyt, että se, joka tuommoisen teon on tehnyt, sitten kuin olemme te ja minun henkeni ynnä meidän Herramme Jeesuksen voima tulleet yhteen, Herra Jeesuksen nimessä hyljättävä saatanan haltuun lihan turmioksi, että hänen henkensä pelastuisi Herran päivänä. Saatanan haltuun lihan turmioksi, että hänen henkensä pelastuisi Herran päivänä. Kyse on haureudesta. Siitä, että seurakunnassa miellytetään ihmistä enemmän kuin Jumalaa. Jokainen, joka Raamattua vähänkin tuntee, tietää, että Jumala kieltää sateenkaarikansan tulon seurakuntaan. Jokainen tietää sen. Mutta luterilaisessa kirkossa nähtävästi nyt ilmoitetaan, että Jumala on väärässä. Tämä on aikaan ja kulttuuriin sidonnainen kirja heidän mielestään. Ja silloin tämä oli paheksuttavaa, mutta ei enää. Heidän mielestään siis Jumalan mielipiteet muuttuu sitä mukaan, kuin maailma saastuu. Mutta tämä on ikuinen oppi. Herra Jeesuksen nimissä hyljättävä saatanan haltuun lihan turmioksi, että hänen henkensä pelastuisi Herran päivänä. Ei ole hyvä, että kerskaatte. Ettekö tiedä, että vähäinen hapatus hapattaa koko taikinan? Eli kun me olemme pienessä uskolliset, olemme suuressakin uskollisia. Ja kun me olemme pienessä uskottomia, olemme suuressakin uskottomia. Ja kun me olemme kerskaamaan pienessä, niin se pieni kerskaus, pieni väärä oppi hapattaa lopulta koko taikinan. Koko opin, koska me emme anna siitä yhdestä opista periksi Jumalan mielen mukaisesti. Me olemme ylpeitä Jumalan edessä. Me pidämme siitä yhdestä opista kiinni ja olemme ylpeitä. Ja kun me pidämme siitä yhdestä opista kiinni, koko muu opetus alkaa muuttumaan sen yhden väärän opin mukaiseksi. Se vaikuttaa kaikkiin muihin meidän opetuksiin. Siellä on yksi väärä oppi ja siitä pikkuhiljaa muodostuu sellainen hämähäkin verkko, joka kaikki on sen yhden väärän opin varaan rakennettu, ja se on se perustus. Siitä emme aio antaa periksi, ja niin se alkaa hapattaa pikkuhiljaa koko taikinaa. Ja siinä sitä ollaan. Peratkaa pois vanha hapatus, että teistä tulisi uusi taikina. Kyse on siis siitä, että peratkaa koko vanha moraalinen pois, ja alkakaa vaeltamaan pyhän hengen moraalissa. Nöyränä. Aina kun huomaatte vaelluksessanne väärän opin, niin löytykää tämän opin edessä. Tämä on yksi oppi. Ja sen nimi on Jumalan sana. Pyhä Jumalan sana, josta me elämme. Ei ihminen elä ainoastaan leivästä, vaan jokaisesta sanasta, joka Jumalan suusta tulee. Siksi meidän pitää nöyrtyä tämän edessä, ojentautua tämän mukaiselle vaellukselle. Peratkaa pois vanha hapatus, eli se väärä oppi, jonka tämä ilmoitus ilmoittaa vääräksi opiksi, ihmisopiksi, riivaajien opiksi. Peratkaa pois vanha hapatus, että teistä tulisi uusi taikina, niin kuin te olettekin happamattomat, sillä onhan meidän pääsiäislampaamme Kristus teurastettu. Viettäkäämme siis juhlaa, ei vanhassa hapatuksessa, ei vanhan moraalin mukaan, eikä ilkeyden ja pahuuden hapatuksessa, vaan puhtauden ja totuuden happamattomuudessa. Totuuden. Tämä on totuus, jossa me pyhitymme. Minä kirjoitin teille kirjeessäni, ettette seurustelisi huorintekijän kanssa.
En tarkoittanut yleensä tämän maailman huorintekijöitä tai ahneita tai anastajia tai epäjumalan palvelijoita, sillä silloinhan teidän täytyisi lähteä pois maailmasta. Tässä siis se ilmoitetaan, että maailman ihmiset tehkööt mitä tahtovat, mutta seurakunnassa te pysytte uskollisina Jumalalle. Vaan minä kirjoitin teille, että jos joku, jota kutsutaan veljeksi, joka on siis armon alla seurakunnan sisällä, väittää olevansa uskovainen, on huorintekijä tai ahne tai epäjumalan palvelija tai pilkkaaja tai juomari tai anastaja, ette seurustelisi ettekä söisikään semmoisen kanssa. Sillä onko minun asiani tuomita niitä, jotka ovat ulkopuolella? He, jotka eivät ole armon alla, jotka eivät ilmoita uskovansa Jeesukseen. Ettekö tekin tuomitse vaan niitä, jotka ovat sisäpuolella? He, jotka sanovat uskovansa Jeesukseen. Mutta ulkopuolella olevat tuomitsee Jumala, poistakaa keskuudesta sinne se, joka on paha. Eli se, joka hyväksyy lankeamisen seurakunnassa, hyväksyy synnin seurakunnassa, poistakaa sellainen ulos seurakunnastanne, jos ei se aio tehdä parannusta tästä opista. Vaan minä kirjoitin teille, että jos joku, jota kutsutaan veljeksi, on huorintekijä, ahne tai epäjumalan palvelija tai pilkkaaja tai juomari tai anastaja, ette te seurustelisi, ettekä söisikään semmoisen kanssa. Sillä onko minun asiani tuomita niitä, jotka ovat ulkopuolella? Ettekö tekin tuomitse vain niitä, jotka ovat sisäpuolella? Mutta ulkopuolella olevat tuomitsee Jumala, poistakaa keskuudestanne se, joka on paha. Kyse on sanomasta. Kun me tunnistamme väärät profeetat heidän hedelmistään, me tunnistamme sen hedelmän, väärän profeetan siis siitä, antaako hänen sanomansa luvan ottaa hedelmän hyvän ja pahan tiedon puusta. Heidän hedelmistään, se on se hedelmä, antaako se luvan. Onko hänen esimerkkinsä sitä, että annetaan lupa? Onko hänen sanomansa sitä, että annetaan lupa? Mulla oli täällä sellainen leikkiomena, mä etsin sitä. Lapsilla oli sellainen, mutta en nyt löydä. Annetaanko lupa ottaa siis hyvän ja pahan tiedon puusta? Vai tuomitaanko se? Sanotaan, että sitä ei seurakunnan keskuudessa saa tehdä. Vaan niistä teoista pitää pyrkiä eroon. Ja vaikka emme lihassa siihen pysty, niin meidän tulee rukoilla, että Jumala auttaa. Jumala poistaa. Poista sinä, Jeesus. Minä en saa vanhasta elämästäni roikkuvia syntejä itsestäni irti. Poista sinä. Minä en tahdo tehdä näitä pahoja tekoja. Minä tahdon elää kuolleena näille teoille. Ja näin me elämme kuolleena niille niille synneille, jotka meistä roikkuu vanhassa elämässä. Mutta sen lisäksi meidän tulee myös olla varovaisia, ette me lankea. Joka luulee seisovansa, varokoon, ettei lankea. Sillä eihän teitä ole kohdannut kuin inhimillinen kiusaus, ja Jumala on valmistanut pois pääsyn siitä. Jumala on valmistanut pois pääsyn siitä niin, että on antanut meille armon, jos me tahdomme kaikista synneistämme eroon. Jotka Jumalan sana synniksi ilmoittaa. Se riittää. Me saamme armon sitä tahtotilaa vastaan, joka asuu meidän sydämessämme, joka on 100-prosenttinen nöyryys Jumalan sanaa kohtaan. Paavali opettaa, että hän ei häpeä evankeliumia, sillä se on Jumalan voima. Kun me siis annamme evankeliumin muuttaa elämäämme, me nöyrymme Jumalan sanan mukaiselle vaellukselle ja tunnistaessamme synnin synniksi Jumalan sanalla, me myös tunnustamme sen. Ja silloin me pidämme meidän vaellustamme puhtaana täällä. Se opetus ja myös luovumme vanhoista synneistämme, vaikka me eroon pääse niistä. Mutta rukoilemme, Jeesus katsoo meidän sydämeen, onko meidän rukouksemme 100-prosenttinen. Tahdommeko me tosissamme eroon kaikesta pimeyden töistä? Kun sen opettajan mukaan me emme siis saa Jumalan rakkauden, keskinäisen rakkauden mukaan hyökätä toisiamme vastaan, jos joku opettaa väärin. Koska olemme silloin, tahdomme olla oikeassa ja tahdomme päteä. Sehän on, tällainen opettaja antaa itselleen luvan pitää omista opeistaan kiinni, vaikka Jumala kutsuu häntä nöyräksi hänen sanansa eteen.
Hän antaa itselleen luvan estää ihmisiä Facebookissa keskenäisen rakkauden nimissä. Että tuo tulee minun luokseni ja haluaa päteä. Hän haluaa olla oikeassa. Minä en pysty hänen mielipiteitään Jumalan sanalla kumoamaan, mutta voi voi, auta Jeesus. Minä en pysty hänen mielipiteitään Jumalan sanalla kumoamaan, mutta keskinäisen rakkauden nimissä minä estän hänet riitelijänä. Riitelyä ei ole se, että me olemme samaa mieltä Jumalan kanssa, vaan se on riitelyä, jos me olemme eri mieltä Jumalan kanssa. Ja se sanotaan näin Jaakobin kirjeessä 5.19. Veljeni, jos joku teistä eksyy totuudesta ja hänet joku palauttaa, niin tietäkää, että joka palauttaa syntisen hänen eksymyksensä tieltä, se pelastaa hänen sielunsa kuolemasta ja peittää syntien paljouden. Me eksymme, jos emme tunne kirjoituksia ja Jumalan voimaa. Kirjoitukset on Jumalan sana ja Jumalan voima on evankeliumi. Kun me annamme evankeliumin muuttaa elämäämme, me nöyrymme tämän ilmoituksen edessä. Me myönnämme synnin synniksi, kun me vaelluksessamme synnin synniksi tunnistamme. Ja jos me emme ole varmoja omasta sanomastamme esimerkiksi koronarokotteen kanssa, niin meidän pitäisi myöntää se. Jos me emme ole 100-prosenttisen varmoja siitä, että Jumala on meidän puolellamme, tässä ilmoituksessa, niin meidän pitäisi jo pystyä myöntämään se. Tai muuten me olemme ylpeitä ja pöyhkeitä. Ja kun joku tulee meille nöyränä etsien vain ainoastaan Jumalan kasvoja, eli hänen tahtoaan. Meillä on oma mielipiteemme Jumalan sanasta koronarokotteen osalta. Ja joku nöyrä tulee ja kyselee meiltä, että hei, miten tämä menee Jumalan mielestä. Ja me sanomme, että se on näin ja tämä on ehdoton totuus. Ja meillä pitäisi olla Jumalan sanasta ehdoton tuki. Sellainen tuki, jota ei voi kyseenalaistaa. Tai muuten me olemme pöyhkeitä ja ylpeitä Jumalan edessä. Ja jos sen pystyy kyseenalaistamaan Jumalan sanalla, ja me emme pysty sen kyseenalaistamaan sanomaa Jumalan sanalla aukottomasti todistaa vääräksi. Tämä pitäisi pystyä myöntämään. Pitäisi lopettaa se oman sanomansa jakaminen. Veljeni, jos joku teistä eksyy totuudesta ja hänet joku palauttaa, niin tietäkää, että joka palauttaa syntisen hänen eksymyksensä tieltä, se pelastaa hänen sielunsa kuolemasta ja peittää syntien paljouden. Meidän tehtävämme on siis nuhdella synnistä. Ja kun me olemme opettajia, niin me opetamme suustamme kaikenlaista asiaa. Tässä on sentään, joo. Ja se on Jaakobin kirje 3. Veljeni, älköön taivan monet teistä pyrkikö opettajiksi, sillä te tiedätte, että me saamme sitä kovemman tuomion. Kyse on siis sanoista, joita tulee meidän suustamme. Sillä monessa kohdin me kaikki hairahdumme, ja jos joku ei hairahdu puheessa, niin hän on täydellinen mies ja kykenee hillitsemään myös koko ruumiinsa. Ja tämä on Jumalan sanan mukaan mahdotonta. Kukaan meistä ei ole täydellinen ajassa, eikä kukaan pysty hillitsemään koko ruumistaan. Kaikki saasta, kaikki pimeys, joka meissä asuu, asuu meidän sydämessämme. Ja me emme voi sydäntämme yksin muuttaa, vaan me tarvitsemme siihen Jeesusta apuun. Mutta kun me olemme nöyriä tämän edessä, tämän ilmoituksen edessä,
niin me myönnämme, jos me puhumme tätä vastaan. Me myönnämme, jos me teemme tätä vastaan. Ja silloin me annamme evankeliumin muuttaa, Jumalan sanan muuttaa meidän elämäämme. Me olemme nöyrtyneet tämän edessä, emmekä ole pöyhkeitä. Meillä ei ole pätemisen tarve, eikä meillä ole oikeassa olemisen tarve, sillä Jumala on puolellamme. Ja jos Jumala on meidän puolella, niin kuka voi olla vastaan? Voi kuinka monet on vastaan, mutta ne eivät voi kaataa tätä ilmoitusta. Se Jeesus sanoi Johanneksen evankeliumissa, että jos minä en olisi tullut ja puhunut heille, ei heillä olisi syntiä. Mutta kun minä tulin ja puhuin heille, ei heillä ole, millä he syntiänsä puolustavat. Tämä ilmoitus ilmoittaa synnin synniksi. Ja jos tämä ilmoitus ilmoittaa synnin synniksi, meidän tulee myös tunnistaessamme synti, myös tunnustaa se ja rukoilla sitä Jeesukselta apuun, että hän poistaa sen. Ja jos olemme lähimmäistä vastaan rikkoneet, meidän tulee pyytää myös lähimmäiseltämme anteeksi. Nöyrtyä siis lähimmäisemme edessä. Pyytää anteeksi niitä pimeyden tekoja, joita me olemme lähimmäistämme vastaan tehneet. Ja jos meitä vastaan tehdään syntiä, lähimmäinen tekee, niin meidän pitää mennä hänen luokseen Jumalan sanalla ja sanoa, että tätä mieltä Jumala on sinun teoistasi. Eli osoitamme synnin synniksi Jumalan sanalla ja jää hänen itsensä tehtäväksi, joko palata tänne tai vaeltaa edelleen ylpeänä ja olla on pyytämättä anteeksi, vaikka Jumala itse on hänen tekonsa synniksi ilmoittanut. Ja mitä sitten Jumala sanoo tällaisesta ihmisestä, joka ei taivu Jumalan sanan edessä, vaikka on tehnyt lähimmäistään vastaan syntiä? Miten Jeesus suhtautuu tällaiseen ihmiseen? Se on Matteuksen evankeliumi 18. Mutta jos veljesi, tässä nyt on kyse rakkauden kaksoiskäskystä. Meidän pitää rakastaa ensimmäisenä Jeesusta, sitten lähimmäistämme niin kuin itseämme. Ja koska me rakastamme ensimmäisenä Jeesusta, mehän me oppimme hänen sanastaan. Ja rakastamme tällä ilmoituksella niin itseämme kuin läheisiämme. Kun me tahdomme valtaa ja häntä seurata, niin me kun tunnistaessamme omassa vaelluksessamme synnin synniksi Jumalan sanalla, me myös tunnustamme sen Jumalalle. Ja kun me olemme tunnistamme veljen vaelluksessa synnin synniksi Jumalan sanalla, me nuhtelemme häntä, kutsumme häntä takaisin tänne ja jää hänen tehtäväkseen nöyrtyä tämän edessä tai vaeltaa ylpeänä kohti sydämensä paadutusta. Jokainen askel, jonka me otamme pois Jumalan sanasta, vie meidät kauemmaksi tästä. Ja se on ylpeys. Jumala on ylpeitä vastaan. Mutta jos me olemme nöyriä tämän ilmoituksen edestä, on Jumalakin puolellamme. Jos veljesi rikkoo sinua vastaan, niin mene ja nuhtele häntä kahden kesken. Jos hän sinua kuulee, niin olet voittanut veljesi. Eli kyse on silloin tästä ilmoituksesta. Jossa veljeni, jos joku teistä eksyy totuudesta ja hänet joku palauttaa, niin tietäkää, että joka palauttaa syntisen hänen eksymyksensä tieltä, se pelastaa hänen sielunsa kuolemasta ja peittää syntien paljouden. Ja tässä se sanotaan näin. Mutta jos veljesi rikkoo sinua vastaan, niin mene ja nuhtele häntä kahden kesken. Jos hän sinua kuulee, olet voittanut veljesi. Jos joku teistä eksyy totuudesta ja hänet joku palauttaa, on voittanut veljensä. Niin tietäkää, että joka palauttaa eksyneen hänen eksymyksestään, on pelastanut sielun ja paljastanut syntien paljouden. Mutta jää hänen tehtäväkseen joko nöyrtyä tämän edessä, pyytää meiltä anteeksi, tai olla pyytämättä ja lähteä kohti sydämensä paadutusta. Pitäen omista opeistaan kiinni, väittäen, että hän saa tehdä näitä tekoja meitä vastaan, vaikka Jumala on hänen tekojaan vastaan. Mutta jos hän ei sinua kuule, niin ota vielä yksi tai kaksi kanssasi, että jokainen asia vahvistettaisiin kahden tai kolmen todistajan sanalla. Mutta jos ei hän kuule heitä, niin ilmoita seurakunnalle. Mutta jos ei hän seurakuntaakaan kuule, niin olkoon hän sinulle niin kuin olisi pakana ja publikaani. Uskosta osaton. Poistakaa keskuudestanne se, joka on paha.
Poistakaa keskuudestanne se, joka on paha, sanottiin ensimmäisessä korinttolaiskirjassa. Mutta tässä Jeesus sanoo meille sen ihan saman. Mutta jos ei hän kuuntele sinua, vaikka sinun puolellasi on Jeesus, ja jos ei hän kuuntele heitä, jotka haet seurakunnan pappia, vanhemmisto vaikka, jotka tulee, että kyllä sinä olet nyt kuule tehnyt syntiä lähimmäistäsi kohtaan. Ei kuuntele heitäkään, niin kerro sitten koko seurakunnalle, sillä Jeesuskin suhtautuu häneen kuin uskosta osattomaan, pakanaan ja publikaaniin. Ja silloin tällainen ihminen poistetaan seurakunnasta varoitukseksi muulle seurakunnalle. Se ei vaella rakkauden kaksoiskäskyssä. Sitten tähän, älköön aivan monet teistä ryhtykö opettajiksi, sillä te tiedätte, että me saamme sitä kovemman tuomion. Sillä monessa kohden me kaikki hairahdumme, mutta jos joku ei hairahdu puheessa, niin hän on täydellinen mies ja kykenee hillitsemään myös koko ruumiinsa. Kun panemme suitset hevosen suuhun, että ne meitä tottelisivat, niin me voimme ohjata niiden koko ruumiin. Tässä on vertauskuvaa siitä, mitä on olla johdatuksessa. Kun panemme suitset hevosen suuhun niin, että ne meitä tottelisivat, niin voimme ohjata niiden koko ruumiin. Kun Jumala panee suitset meidän suuhun niin, että me häntä tottelemme, niin me olemme johdatuksessa. Me kuolemme lihallemme ja omalle tahdollemme tämän ilmoituksen hyväksi. Katso laivatkin, vaikka ne ovat suuria ja tuiman tuulten kuljetettavia, ohjataan varsin pienellä peräsimellä, minne perämiehen mieli tekee. Samoin myös kieli on pieni jäsen ja voi kuitenkin kerskata suurista asioista. Katso, kuinka pieni tuli ja kuinka suuren metsän se sytyttää. Myös kieli on tuli ja on vääryyden maailma. Kieli on se meidän jäsenistämme, joka tahraa koko ruumiin. Sytyttää tuleen elämän pyörän itse synttyen helvetistä. Kaiken sen luonnon sekä petojen että lintujen sekä mateliain että merieläinten luonnon voi ihmisluonto kesyttää ja onkin kesyttänyt. Mutta kieltä ei kukaan ihminen voi kesyttää, se on levoton ja paha ja täynnä kuolettavaa myrkkyä. Kielellä me kiitämme Herraa ja Isää ja sillä me kiroamme ihmisiä Jumalan kaltaisiksi luontuja. Samasta suusta lähtee kiitos ja kirous, näin ei saa olla veljeni. Uhkuuko lähde samasta silmästä makeaa ja karvasta vettä? Eihän veljeni viikuna voi tuottaa öljymarjoja, eikä viinipuu viikunoita. Eihän myöskään suolainen lähde voi antaa makeaa vettä. Kuka on se viisas ja ymmärtäväinen teidän joukossanne? Kuka on siis saanut viisautta Jumalalta? Tulkoon hän näkyviin tekonsa hyvällä vaelluksella viisauden sävyisyydessä. Mutta jos teillä on katkera kiivaus ja riitaisuus sydämessänne, niin älkää kerskatko, älkääkä valehdelko totuutta vastaan. Kun me riitelemme tätä ilmoitusta vastaan. Jos joku tulee meidän luoksemme ja ilmoittaa vain tämän ilmoituksen mukaisia asioita, myöntäen synnin synniksi, ja jos me emme myönnä sitä, että Jumala on tämän ilmoituksen puolella, myöntäen synnin synniksi niin kuin Jumalan sana sen ilmoittaa, niin me riitelemme tällaisen ihmisen kanssa. Tämä ei ole se viisaus, joka ylhäältä tulee, vaan se on maallista, sielullista riivaajien viisautta. Siellä, missä kiivaus ja riitaisuus on, siellä on epäjärjestys ja kaikkinainen paha meno. Eli paha meno tarkoittaa sitä, että hyväksytään syntiä. Mutta ylhäältä tuleva viisaus on etenkin ensinkin puhdas, sitten rauhaisa, lempeä, taipuisa, täynnä laupeutta ja hyviä hedelmiä, se ei epäile eikä teeskentele. Vanhurskauden hedelmä jaetaan, olikohan se rauhan tekijöille. Mutta ylhäältä tuleva viisaus on ensinkin puhdas, sitten rauhaisa, lempeä, taipuisa, täynnä laupeutta ja hyviä hedelmiä. Emme siis anna lupaa poimia hedelmiä hyvän ja pahan tiedon puusta, vaan ainoastaan elämän puusta. Tuomitsemme ne teot, jotka kutsuu meitä syömään synnin puusta, hyvän ja pahan tiedon puusta. Jumala sanoo sanassaan, kun ihminen lankesi. Tästä on nähtävästi tulossa tosi pitkä, ja mä todennäköisesti tulen pitämään taukoja.
kysyä nyt hedelmistä. Ja tästä ei nyt pääse. No tosta ehkä. Ihminen lankesi ja söi tästä hyvän ja pahan tiedon puusta. Rikkoi siis Jumalan tahtoa vastaan. Se on se alkuperäinen synti, lankeaminen, josta pitäisi pyrkiä eroon. Me kaikki elämme täällä ajassa pyhän... Me elämme tässä ajassa, kaikki langenneessa tilassa. Kenestäkään meistä ei tule täydellisen synnitöltä. Meistä kukaan ei tiedä ja tunne jokaista syntiä, jonka Jumala sanassaan ilmoittaa. Mutta ne kaikki on ilmoitettu täällä. Jokainen paha teko on ilmoitettu täällä, tavalla tai toisella. Ja ainoastaan pyhä henki voi ne meille ilmoittaa. Mutta hän ilmoittaa sen aina tällä. Eli jos me tuomitsemme seurakunnassa tekoja, joihin tämä ilmoitus antaa luvan, niin me olemme langenneet syntiin, tuomitsemisen syntiin. Mutta jos me tuomitsemme ne teot tällä ilmoituksella, jotka tämä kieltää, me ohjaamme ihmistä takaisin tänne. Ja sanomme, että tuosta teosta sun pitäisi pyrkiä eroon. Sä et saa tehdä, esimerkiksi tulla tänne näkyvänä haureuden harjoittajalla tuon miesystäväs kanssa. Matti ja Olli, pistäkää kätenne nyt pois siitä käsistänne. Te ette voi tulla tänne seurakuntaan julkihomoina. Tämä ei ole Pride-seurakunta, eli ylpeä seurakunta, vaan tämä on nöyrä seurakunta Jumalan sanan edessä. Ja ainoa sateenkaari, joka me täällä tunnustamme, on sateenkaari, joka ilmoittaa luopion tuomiosta. Kun Jeesus laittoi sateenkaaren meille merkiksi, ettei hän enää ikinä vedenpaisumuksella maailmaa tuhoaisi, hän laittoi sen myös merkiksi siksi, että hän muistuttaa meitä, kuinka luopumuksessa eläville käy. Hän tuhoaa heidät, jos ei siitä tehdä parannusta. Ainoa sateenkaari on seitsemänvärinen, ei kuusivärinen. Kädet irti tai pysykää siellä seurakunnan ulkopuolella. Tänne ei tulla julkihomoina. Teidän tulee hävetä sitä, ei olla ylpeitä, sillä Jumala on tekojanne vastaan. Matti ja Olli, pysykää seurakunnan ulkopuolella. Ja pyhä seurakunta on näiden sanojen puolella, sillä Jumala on niiden sanojen puolella. Ja mitä Jumala teki tämän lankeamisen jälkeen? Kun ihminen lankesi, Jumala asetti kerubin yllä välkkyvän miekan vartioitsemaan elämän puulle menevää tietä. Ja se on, se välkkyvä miekka on terävämpi kuin mikään kaksiteräinen miekka, joka on sydänten ja aivoitusten tuomitsija. Ja se on Jumalan sana. Jumalan sana siis vartioi tietä elämän puulle. Ja jos me ojentaudumme tämän ilmoituksen mukaan 100-prosenttisen nöyränä, niin se miekka ei ole meitä vastaan, vaan tämä lepää. Vaelluksemme lepää Kristus kalliolla, joka on Jumalan sana. Sen Jeesus sanoo Matteuksen evankeliumissa, että sitä miestä, joka kuulee minun sanani ja tekee niiden mukaan, on verrattava viisaaseen miehen, joka talonsa kalliolle rakensi. Ja virrat tulivat ja tuulet puhalsivat, ja se talo ei sortunut, sillä se oli kalliolle perustettu. Jumalan sanojen varaa. Ja sitä miestä, joka kuulee nämä minun sanani, eikä tee niiden mukaan, kyllä se on teoista, on verrattava tyhmään mieheen, joka talonsa hiekalle rakensi. Ja virrat tulivat ja tuulet puhalsivat, ja tulivat sitä huonetta vastaan, ja se talo sortui, sillä se oli hiekalle rakennettu. Oli rakennettu oman viisauden varaan, poistuen tästä Jumalan sanasta. Ja tästä nyt siitä, että siellä on todellakin elämänpuun tiellä nimenomaan Jumalan sana, joka sinne vartioi tietä. Mooseksen kirja 3.22. Ja Herra Jumala, ihminen on siis langennut, ja se on alkuperäinen synti, ja lankeamisen tilasta pitäisi pyrkiä 100-prosenttisesti eroon, mutta me emme pysty. Ja siksi meille Jeesukselle riittää, että me tahdomme koko sydämestä, me kaikista synneistä
eroon. Ja tunnistaessamme synnin, me myös tunnustamme sen. Ja Herra Jumala sanoi, katso, ihminen on tullut sellaiseksi kuin joku meistä, niin että hän tietää hyvän ja pahan. Kun ei hän nyt vain ojentaisi kättensä ja ottaisi myös elämän puusta ja söisi ja eläisi iankaikkisesti. Langenneessa tilassa, syntisenä, tahtoen tehdä syntiä, vaikka Jumalan sana sen tuomitsee. Niin Herra Jumala ajoi hänet pois Edenin paratiisista viljelemään maata, josta hänet oli otettu. Ja hän karkotti ihmisen ja asetti Edenin paratiisin itäpuolelle kerubit ynnä välkkyvän leimuaman miekan vartioitsemaan elämän puun tietä. Tämä miekka on Jumalan sana, ja jos me ojentaudumme tämän mukaan, niin se miekka ei ole meitä vastaan. Ja nyt me päästään tähän luterilaiseen kirkkoon. Leppävaaran seurakuntaneuvosto päätti näyttää vihreää valoa sateenkaarihäille. Mitä sitten Jumalan sana sanoo tästä? Ensimmäinen Pietarin kirje 4.17. Sillä aika on tuomion alkaa Jumalan huoneesta, mutta jos se alkaa ensiksi meistä, niin mikä on niiden loppu, jotka eivät ole Jumalan evankeliumille kuuliaiset? Ja kun Jumala kurittaa meitä kuritetaan ainoastaan Jumalan sanan mukaan Jeesus kurittaa jokaista, jota rakastaa, ja kutsuu meitä parannukseen. Ahkeroitse siis ja tee parannus. Kun Jumala kurittaa meitä, niin meitä ei kuriteta kuin Jumalan tahdon vastaisista teoista. Ja meitä kutsutaan siis kuuliaisuuteen. Ja siksi Pietari opettaa. Sillä aika on tuomion alkaa Jumalan huoneesta, mutta jos se alkaa ensiksi meistä, niin mikä on niiden loppu, jotka eivät ole Jumalan evankeliumille kuuliaiset? Mikä on sen huoneen loppu, Jumalan, esimerkiksi luterilaisen kirkon loppu, joka ei ole evankeliumille kuuliainen? Evankeliumi on Jumalan voima. Toinen Timoteus 2.19. Kuitenkin Jumalan vahva perustus pysyy lujana, ja siinä on tämä sinetti, Herra tuntee omansa, ja luopukoon vääryydestä jokainen, joka Herran nimeä mainitsee. Herra siis tuntee omansa, ja hänen omansa tuntee Herran, ja se Herran sana tunnistetaan hänen omalla sanallaan, hänen puheensa. Ja Herra tuntee omansa myös tämän ilmoituksen mukaan. Hänen omansa eivät vaella tämän ilmoituksen vastaisesti, ei tahallisesti. Meitä ei tuomita niistä synneistä, joita emme synneiksi tunnista. Mutta ne synnit, jotka me tunnistamme Jumalan sanalla synneiksi, niistä meidät tuomitaan, jos emme tee niin kuin Jumala tahtoo. Eli emme tahdo. Se ei ole edes oma tekomme, vaan se on pyhän hengen, tahdo eron niistä. Pyhän hengen meidän sydämeen istuttama tila. Se pelkkä tahtotila ei ole vielä edes teko. Mutta se on teko, että me tunnustamme sen Jeesukselle ja sanomme, Jeesus, auta sinä minut eroon tästä. Minä en lihassani pääse. Me emme seuraa Jeesusta lihassa, vaan me seuraamme Jeesusta hengessä, ja siksi me seuraamme Jeesusta hengen ilmoituksen mukaisesti. Herra tuntee omansa ja luopukoon vääryydestä jokainen, joka Herran nimeä mainitsee. Toinen Pietarin kirje 2.1. Mutta myös valheprofeettoja oli kansan seassa, niin kuin teidänkin keskuudessanne on oleva valheen opettajia, jotka salaa kuljettavat sisään turmiollisia harhaoppeja kieltävättä Herrankin, joka on heidät ostanut, ja tuottavat itselleen äkillisen perikadon. Mitä se opettaja sanokaan siellä, että keskenäisen rakkauden nimissä me emme saisi alkaa lyömään ihmisiä? Se kysehän ei ole fyysisestä lyönnistä, vaan sanallisesta. Sanan säilä on se, joka tuomitsee aivoitukset ja sydämen. Terävämpi kuin mikään kaksiteräinen miekka. Jos emme me saa kerran ohjata suurta opettajaa, jos hän on väärässä, takaisin Jumalan sanaan Jumalan sanalla, koska hän pitää sitä pätemisenä ja oikeassa olemisen. Se on pätemistä ja lujaa tahtoa olla oikeassa. Jos emme saa ohjata korkealta opettavaa, silloin hän opettaa korkealta, jos hän kieltäytyy ottamasta oppia vastaan, josta Jumalan sana saa tukensa. Joka saa Jumalan sanasta tukensa.
Kavahtakaa vääriä profeettoja, jotka tulevat teidän luoksenne lammasten vaatteissa, mutta sisältö ovat raatelevia susia. Heidän hedelmistään te heidät tunnette. Antaako se luvan ottaa täältä? Puolustaako se sitä? Peittääkö se sen esimerkiksi lähimmäisen rakkauden nimissä, että älkää tulko minua ohjeistamaan lähimmäisen rakkauden nimissä? Jos minä olen väärässä, niin älkää nyt varsinkaan minua ainakaan opettako, sillä minä en aio ottaa oppia vastaan, koska te pädette ja tahdotte vain olla oikeassa. Jos tämä on meidän puolellamme, on Jumalakin puolellamme, välittämättä siitä, kuka opettaa. Kavahtakaa vääriä profeettoja, jotka tulevat teidän luoksenne lammasta vaatteessa, mutta sisältä ovat raatelevia susia. Heidän hedelmistään te heidät tunnette. Johannes 10.12. Mutta palkkalainen, joka ei ole paimen ja jonka omia lampaat eivät ole, kun hän näkee suden tulevan, niin hän jättää lampaat ja pakenee, ja susi ryöstää ja hajottaa ne. Hän pakenee, sillä on palkattu eikä välitä lampaista. Esimerkiksi luterilaisessa seurakunnassa ajatellaan paljon rahaa. Kun maailma saastuu niin, että siellä sateenkaari lippu jopa nostetaan sinne, missä pitäisi olla Suomen siniristilippu. Niin luterilainen kirkko tekee sitä samaa. Täällä Espoossa on sellainen kuin, olikohan se Espoon seurakunnat, mä kävelin kerran sen paikan ohi, ja sinne heidän lipputankoon oli nostettu luterilainen, eikö toi sateenkaarilippu. Luterilaisen seurakunnan sanoma siis on mukautunut maailman sanoman mukaiseksi. Ja siksi siellä on palkatut ihmiset, jotka eivät enää välitä tästä. On susi on tullut ja he ovat paenneet, koska he eivät välitä läheisistään, seurakuntalaisistaan. He eivät vaella Jumalan rakkaudessa, rakastajan Jumalan rakkaudella lähimmäisiään, vaan he ovat ottaneet maailmasta oppinsa. Ja ilmoittavat sen lipputangossa, nostaneet Pride-lipun korkeimmalle. Kun siellä pitäisi liehua siniristilippu. Apostolien teot 20.27. Sillä minä en ole vetäytynyt pois julistamasta teille kaikkia Jumalan tahtoa, ja Jumala ilmoittaa täällä tahtonsa. Ottakaa siis itsestänne vaaria kaikesta laumasta, johon pyhä henki on teidät pannut kaitsijoiksi, paimentamaan Herran seurakuntaa, jonka hän omalla verellensä on itselleen nostanut. Kaitsijoiksi! Paimentamaan. Älkää menkö se hyvän ja pahan tiedon puun alle. Siellä me tiedämme kyllä, että kuinka helppoa ja mukavaa siellä on olla. Kun päivä paahtaa kovasti, niin sen varjot antavat paljon apua. Siellä on niin hyvä loikoilla, koska se on lavea tie. Sinne teidän lihanne teitä kutsuu. Sinne teidän oma tahtonne kutsuu, sillä ihminen on luonnostaan tottelematon Jumalalle. Se on teidän oma tahtonne, joka kutsuu teitä sinne hyvän ja pahan tiedon puun katveeseen päivän paahteessa. Tulkaa pois sieltä, kuolkaa omalle tahdollenne, kuolkaa lihanne tahdollenne, Jumalan tahdon hyväksi. Jättäkää oma tahto ja lihan tahto ahtaan portin tuolle puolen ja lähtekää kävelemään kaitaa tietä Jumalan tahdossa rukoillen siihen Jumalan tahdon mukaisia rukouksia avuksenne. Poistukaa lavealta tieltä. Minä tiedän, että minun lähtöni jälkeen teidän keskuutenne tulee julmia susia, jotka eivät laumaa säästä. Ja teidän omasta joukostanne nousee miehiä, jotka väärää puhetta puhuvat vetääkseen opetuslapset mukaansa. Mistä me tunnistamme opetuslapset? Jeesus sen sanoo näin. Juutalaisille, jotka uskoivat häneen. Juutalaiset, jotka siis kuuntelivat Jeesusta, että mitä hän oikein sanoo, ja uskoi hänen sanoihinsa. Heille Jeesus sanoi näin. Totuus on tekevä teidät vapaaksi, ja te tulette tuntemaan totuuden, ja totuus on tekevä teidät vapaiksi. Totuus on tämä Jumalan sana. Nyt me ollaan päästy jo vähän matkaa eteenpäin. Sitten siitä, että saada, onko meidän tosiaan meidän tehtävämme lähimmäisen rakkauden nimissä pitää omista opeistamme kiinni.
Vaikka joku tulee meidän luoksemme nöyränä etsien Jumalan tahtoa ja on eri mieltä meidän kanssamme ja väittää vastaan. Jos hän on oikeasti nöyrä, niin hän nöyrtyy tämän ilmoituksen edessä, ei meidän edessä, mutta meidän edessä, jos tämä ilmoitus on meidän puolellamme. Mutta jos emme me pysty edes hänen perustelujaan tällä kaatamaan, niin meidän tulee myös myöntää se itsellemme. Tai olemme eksyneet kirjoituksista ja Jumalan voimasta, joka on evankeliumi. Me olemme silloin ylpeitä, jos emme myönnä sitä. Välittämättä siitä, että me saatamme olla oikeassa, mutta meidän ymmärryksemme on silloin vajaavainen. Meidän pitää myöntää se, että me ollaan vajaavaisia. Ja emme pysty. Silloin meidän pitää sanoa sille ihmiselle, että mä en pysty nyt sulle Jumalan sanalla. Toi sun perustelusi, jolla perustelet minun oppiani vääräksi, on vahva peruste. Sillä minä en pysty sitä Jumalan sanalla sinulle sitä kaatamaan. Jumalan sana on opetus, jossa ei, se on siis yksi oppi, joka ei puhu itse itseään vastaan, vaan vahvistaa itse itsensä. Kun Jumalan sanassa sanotaan, että Jumala kuoli jo meidän syntiemme tähden, se ei tarkoita sitä, että se toinen oppi, jossa sanotaan, että jos me tahallista syntiä teemme, niin meillä ei ole enää puolustajaa, vaan hirmuinen tuomion odotus olisi muka väärä. Vaan nämä pitää saada jotenkin sopimaan yhteen. Ja se tapahtuu ainoastaan tällä ilmoituksella. Näiden kahden opin välissä on ymmärrys, joka puuttuu. Jos tämä tuntuu opettavan tätä vastaan ja tämä tuntuu opettavan tätä vastaan. Välistä puuttuu ymmärrys ja se on parannus. Meidän tulee tahtoa kaikista synneistämme eroon, jotta saisimme armon. Jeesus kuoli meidän syntiemme tähden ja antaa meille armon, koska uskomme häneen ja hänen nimeensä ja tahdomme seurata häntä. Mutta vain jos emme tahdo tehdä tahallista syntiä, vaan tehdessämme tahallista tai tahatonta syntiä, me tunnustamme sen synniksi, kun se Jumalan sanalla meille synniksi ilmoitetaan. Ja tahdomme siitä koko sydämestämme eroon ja pyydämme anteeksi niin Jumalalta kuin lähimmäiseltämmekin, jos olemme lähimmäistämme vastaan rikkoneet. Ymmärrys on tullut, kuinka nämä kaksi kohtaa puhuvat toinen toistensa puolesta. Eivät ole siis ristiriidassa. Roomalaiskirje 15.1. Mutta meidän vahvojen tulee kantaa heikkojen vajaavaisuuksia, eikä elää itsemme mieliksi. Olkoon kukin meistä lähimmäiselleen mieliksi hänen parhaaksensa, että hän rakentuisi. Ei lähimmäisen mieliksi sillä lailla, että joo, saat pitää tuon oppisi, se on ihan hyvä, se on, en aio alkaa riitelemään sinun kanssasi. Ei niin, vaan että kun meillä on Jumalan sana meidän sanomamme puolella, niin me ohjeistamme sitä. Tuo oppisi on väärässä, jos sinä olet tämän ilmoituksen edessä nöyrä, sinä myönnät sen. Ja olemme opettaneet häntä. Mutta jos hän on ylpeä, niin hän alkaa riitelemään tätä vastaan, ei meitä vastaan. Mehän puhumme vain Jumalan sanoja, eikä Jumala anta henkeä mitalla. Jonka Jumala on lähettänyt, hän puhuu ainoastaan Jumalan sanoja. Silloin ne sanat ja oppi ja sanoma löytyy täältä ja saa täältä tukensa. Jos tämä ilmoitus on meidän vaellustamme vastaan, tulee meidän vaelluksemme muuttua, sillä tämä ei muutu. Eli hänen parhaaksensa. Mitäs siinä? Olkoon kukin meistä lähimmäiselleen mieliksi hänen parhaaksensa, että hän rakentuisi. Mistä tässä nyt siis puhutaan? Tässä puhutaan siitä ilmoituksesta, että veljeni, jos joku teistä eksyy totuudesta ja hänet joku palauttaa, niin tietäkää, että joka palauttaa syntisen hänen eksymyksensä tieltä, se pelastaa hänen sielunsa kuolemasta ja peittää syntiä paljouden. Hänen parhaaksensa me häntä opetamme Jumalan sanalla, totuudella, josta hän on eksynyt. Nuhtelemme, opetamme ja kutsumme takaisin tänne ja jää hänen tehtäväkseen joko palata tai olla palaamatta. Oma valinta ja sen mukaiset hedelmät. Oma valinta ottaa tämä hedelmä ja sen mukaiset teot ja sen mukainen vaellus.
sillä ei Kristuskaan elänyt itsellensä mieliksi, vaan niin kuin kirjoitettu on, niin herjaukset, jotka sinua herjaavat, ovat sattuneet minuun. Jeesus hän hakattiin lopulta ristille sen takia, koska hän ilmoitti synnin synniksi, niin fariseuksille kuin koko maailmalle. Ja jos me uskomme häneen, me kuuntelemme, mitä hän sanoo synnistä. Ja hän käskee meitä valtamaan hänen sanoissaan, pitäen hänen käskynsä, jos me rakastamme häntä. Joka ei häntä rakasta, ei pidä hänen käskyjään. Joka rakastaa häntä, pitää hänen käskynsä. Ja tällä rakkaudella me rakastamme lähimmäisiämme. Sillä kaikki, mikä ennen on kirjoitettu meille opiksi, että meillä kärsivällisyyden ja Raamatun lohdutuksen kautta olisi toivo. Kyse on siis kirjoituksista ja niissä vaeltaessa meillä on toivo pelastuksesta. Paavali sanoi, ettei hän ole sinne vielä päässyt. Hän elää pelastettuna, mutta voi vielä luopua. Voiko mä nyt löytäisin sen tähän. Katsotaan sen, mä löydän sen. Filippiläiskirje 3 nähtävästi. Kolme kymmenen. Tunteakseni hänet ja hänen ylösnousemisensa voiman ja hänen kärsimyksensä osallisuuden tullessani hänen kaltaisekseen samankaltaisen kuoleman kautta. Jos minä ehkä pääsen ylösnousemiseen kuolleesta. Paavali siis kyseenalaista, että mä en ehkä pääse sinne. Koska mä olen vain ihminen ja saatana minulle liian vahva. Minä en voittanut saatanaa ristillä, vaan hänet voitti siellä Jeesus. Minä tarvitsen siis Jeesuksen apua ja koska uskon häneen, riipun hänen opeissaan, jotta voisin roikkua hänessä. Paavali opetti vain Kristuksen opetuksia, ainoastaan. Ja jos joku oppi olikin tätä vastaan, niin hän nöyrtyi tämän edessä ja palasi totuuteen, jotta ei valheessa vaeltaisi. Ei niin, että minä olisin sen saavuttanut, jos minä ehkä pääsen ylösnousemiseen kuolleesta. Ei niin, että minä olisin sen jo saavuttanut tai että olisin jo tullut täydelliseksi, vaan minä riennän sitä kohti, että minä sen omakseni voittaisin, koskapa Kristus Jeesus on voittanut minut. Auta Jeesus, aamen. Tästä on tosiaan tulossa pitkä. Kun Jeesus Kristus voitti Paavalin, niin Paavali nöyrtyi Kristuksen edessä. Ja Paavali alkoi vaeltamaan Jumalan sanassa luopuen omista opeistaan. Mutta jos minä ehkä pääsen ylösnousemiseen kuolleista, ei niin, että olisin sen saavuttanut, tai että olisin jo tullut täydelliseksi. Niin jos Paavali olisi alkanut opettamaan Jumalan sanaa vastaan, niin saatana olisi voittanut Paavali. Koska hän olisi poistunut Jumalan sanasta, jossa me elämme, josta me elämme, pyhittääksemme elämämme. Jeesus rukoilee isänsä Johanneksen evankeliumi 17. Pyhitä heidät totuudessa, sinun sanasi on totuus. Minä pyhitän itseni heidän tähtensä, että myös he olisivat pyhitetty totuudessa. Ja muualla sanotaan, että ilman rakkautta lähimmäisiämme kohtaan ja pyhitystä ei kukaan ole näkevä Herraa. Ja kun se rakkautemme lähimmäisiämme kohtaan perustuu Jumalan tahtoon ja Jumalan sanaan, me rakastamme Kristuksen rakkaudella lähimmäisiämme. Emmekä syntiä kohtaan niitä tee, ja jos he meitä kohtaan tekevät, niin me nuhtelemme heitä tällä ilmoituksella.
Jos Paavali siis kertoo, että hän ei ole päässyt vielä ylösnousemiseen kuolleista, hän kyseenalaistaa oman pelastuksensa. Sillä hän jatkaa näin. Ei niin, että olisin sen jo saavuttanut, tai että jo olisin tullut täydelliseksi, eli olisin jo pelastettu, enkä Kristusta mihinkään tarvitsisi. Vaan minä riennän sitä kohti, että minä sen omakseni voittaisin, koskapa Kristus Jeesus on voittanut minut. Jeesus Kristus näytti Paavalin omat opit vääriksi. Paavalihan tappoi kristikansaa. Ja jos nyt Paavali lähtisi luopumaan tästä, sanoisi, että joo, Jeesus sanoo näin, mutta saan minä tehdä, koska hän on kuollut syntieni puolesta. Niin Paavali olisikin taipunut riivaajien oppien edessä. Ja se sanotaan täällä näin. Malttakaa hetki, mä todistan tässä. Joudun lukemaan vähän hebrealaiskirjekuutta ja sitten pystyn todistamaan tämän kaiken. Jättäkäämme sen tähden Kristuksen opin alkeet, kysyn alkeista, ja pyrkikäämme täydellisyyteen, ryhtymättä taas uudestaan laskemaan perustusta. Kaikki on, älkää uudestaan laskeko tätä perustusta. Älkää tehkö mitään muuta perustusta, kun kaikki perustuu tähän, joka nyt sanotaan. Parannusta kuolleista töistä ja uskoa Jumalaan. Eli vaeltakaa pimeyden töille kuolleina, luopuen niistä, pesten vaatteitanne, pesten jalkojanne, kun Jumalan sanasta poistutte. Tässä on perustus pelastukselle. Parannusta kuolleista töistä ja uskoa Jumalaan. Kun me uskomme Kristukseen, me uskomme hänen sanoihinsa. Pidämme niitä totuutena. Ja näin Jumala sanoo meille, että meidän tulisi vaeltaa. Siksi emme tahdo vaeltaa hänen oppejaan vastaan. Oppia katsteista ja kätten päälle panemisesta, kuolleiden ylösnousemisesta ja iankaikkisesta tuomiosta. Ja niin me tahdomme tehdä, jos vain Jumala sallii. Sillä mahdotonta on niitä, jotka kerran ovat valjastetut ja taivaallista lahjaa maistaneet ja pyhästä hengestä osalliseksi tulleet ja maistaneet Jumalan hyvää sanaa ja tulevan maailmanajan voimia ja sitten ovat luopuneet taas uudistaa parannukseen, kun he jälleen itsellensä ristiin naulitsevat Jumalan pojan ja häntä julkihäpäisevät. Jos tässä se siis Paavalin sanat vahvistetaan, että jos me kerran olemme lähteneet tässä vaeltamaan, ja sitten olemme poistuneet tästä, emmekä tahdo enää palata, niin on mahdotonta enää uudistaa parannukseen, koska tahto on hiipunut nolliin. Saatana on tullut ja voittanut meidät. Ja sitten ovat luopuneet ja taas uudistaa parannuksen, kun he jälleen itsellensä ristiin naulitsevat Jumalan pojan ja häntä julkihäpäisevät. Sillä maa, joka särpii sen sisäänsä sen päälle usein tulevan sateen ja kantaa kasvun hyödyksi niille, joita varten sitä viljelläänkin, saa siunauksen Jumalalta. Eli maa, jonka särpii päälleen usein tulevan sateen, antaa kasvun hyödyksi niille, sitä varten, jonka sitä viljelläänkin, saa siunauksen Jumalalta. Tarkoittaa sitä, että kun me olemme nöyrtyneet tämän ilmoituksen edessä, niin tämä kasvattaa meitä. Ja se sade, tätä on viljelty nöyriä varten, ei niitä ylpeitä varten, jotka eivät tämän ilmoituksen eteen edessä taivu, vaan haluavat vaeltaa omassa tahdossaan, välittämättä Jumalan tahdossa. Eli rakentavat taloaan hiekalle, eivät Jumalan sanojen varaan. Mutta se, joka tuottaa orjan tappuroita ja ohdakkeita, on kelvoton ja lähellä kirousta, ja sen loppu on, että se poltetaan. Mutta teistä, rakkaat, uskomme sitä, mikä on parempaa ja mikä koituu teille pelastukseksi, vaikka puhummekin näin. Sillä Jumala ei ole väärämielinen niin, että hän unohtaisi teidän työnne ja rakkautenne, jota olette osoittaneet hänen nimeänsä kohtaan, kun olette palvelleet pyhiä ja vielä palvelette. Siinä oli siis toi. Voi, kun mä nyt muistaisin, miten se toinen asia meni.
Joo. Toinen Timoteuksen kirje. 2. Vahvistus siis poikani siinä armossa, joka on Kristuksessa Jeesuksessa. Tehkää siis, valtakaa tämän ilmoituksen mukaan. Antakaa evankeliumin muuttaa elämäänne. Myöntäkää synti synniksi, kun sellaisen vaelluksessa ne tunnistatte. Pyytäkää sitä anteeksi. Ja älkää tahtoko enää tehdä sitä. Tahtokaa kaikista synneistänne eroon. Pyrkikää pitämään vaelluksenne puhtaana. Ja jos lankeatte, tunnustakaa se. Jos tämä ilmoittaa teidät eksyneeksi. Jos tämä ilmoittaa teidät syntinne synneeksi. Tekonne synneeksi. Ja minkä olet kuullut minulta, Paavali siis opettaa vain tätä ilmoitusta. Ei omiaan. Ja minkä monet ovat todistaneet, usko se luotettaville miehille, jotka sitten ovat soveliaita muitakin opettamaan. Kärsin vaivaa niin kuin jalo Kristuksen Jeesuksen sotamies. Meillä on sota henkivaltoja vastaan, ei... Voi kun tästä on tulossa pitkään. Mä en jaksa ottaa kaikkia raamatun kohtia tähän tueksi. Tässä on vielä monta raamatun kohtaa, mitä mun pitäisi tähän lukea. Tästä tulee luvattoman pitkään ja mä en jaksa. Mutta meillä ei ole sota ihmistä vastaan, vaan henkivaltoja vastaan. Me olemme siis Kristuksen sotamiehiä, ja tämä oppi on sekä rakkauden oppikirja, kaikki tämän kirjan opit perustuvat rakkauteen. Mutta tämä on myös oppikirja sotimiseen, henkivaltoja vastaan. Kaikki nämä opit perustuvat siihen, kuinka me voimme sotia henkivaltoja vastaan. Ja kun me vaellamme rakkaudessa, me vaellamme Jumalan sanassa. Ja kun me sodimme henkivaltoja vastaan, me vaellamme Jumalan sanassa pitäen jokaisesta rakkauden opista kiinni, jotta emme luopuisi rakkauden opeista ja lähtisi sotimaan niin kuin pimeyden sotamies ylpeänä tätä ilmoitusta vastaan. Saastainen saastuu ja pyhät pyhittyy. Yhdestä ainoasta opista, josta me haluamme pitää kiinni, joka on tätä vastaan. Me aloitamme saastumisen, koska väitämme, että Jeesus on väärässä ja minä oikeassa. Pyhä henki on väärässä ja minä oikeassa. Ei kukaan, joka sodassa palvelee, sekannu elatuksen toimiin, sillä hän tahtoo olla mieliksi sille, joka on hänet palkannut. Meitä ei ole kutsuttu tänne miellyttämään ihmistä, vaan Jumalaa. Ja kun me miellytämme Jumalaa, me loukkaamme ihmistä, koska Jumalan sana ilmoittaa synnin synniksi. Ja ihminen joutuu silloin, hänen lihansa sattuu, kun Jumala on häntä vastaan. Hänen pitäisi luopua jostain, mistä hän ei tahdo luopua. Silloin me miellytämme Jumalaa ja loukkaamme ihmistä. Mutta jos me tahdomme miellyttää ihmistä, me annamme hänelle luvan tehdä tekoja, jotka ovat tätä vastaan. Ja tulemme loukanneeksi Jumalaa. Eli sitä, joka on meidät palkannut sotilaaksi. Eihän sitäkään, joka kilpailee, seppelöidä, ellei hän kilpaile sääntöjen mukaisesti. Täällä Jumala ilmoittaa sääntönsä. Peltomiehen, joka vaivaa näkee, tulee ennen muita päästä osalliseksi hedelmistä. Tarkkaa, mitä minä sanon. Herra on antava sinulle ymmärrystä kaikkeen. Ja se ymmärrys kasvaa tämän mukaisesti. Kun Jeesus meitä opettaa ja Pyhä Henki on meidän opettajamme, niin he eivät koskaan opeta tätä ilmoitusta vastaan. Ikinä. Muista Jeesusta Kristusta, joka on kuolleista herätetty ja on Daavidin siemestä minun evankeliumini mukaan. Jonka julistamisessa minä kärsin vaivaa kahleisiin asti, niin kuin paha tekijä, mutta Jumalan sana ei ole kahlehdittu. Paavali joutui siis sen takia vankilaan ja joutui kuolemaankin Jumalan sanassa vaeltamisen takia, niin kuin Pietarikin. Pietarille Jeesus sanoi, kun hän ilmestyi opetuslapsille kuolemansa jälkeen nuotiolla, ja Pietari oli juuri kieltänyt Jeesuksen, eli juossut vainoja pakoon, ja sanoi, että minä en tunne tuota miestä. Pelkäsi, että hän joutuu sinne samaan paikkaan, mihin Jeesuskin on menossa, vaikka hetki sitten sanoi, että hän on valmis kuolemaan Jeesuksen puolesta, mutta Jeesus sanoi, että sinäkö kuolisit minun puolestani? Enköhän se ole minä, joka koko maailman puolesta kuolee, mutta sinä sanot, että sinä kuolet minun puolestani. Ja niin siinä sitten kävi, että Paavali juoksi karkuun. Vainoja. Ja sitten Jeesus kuoli ja tuli nuotiolle ja näki opetuslapset siellä ja kutsui heidät siihen ja sanoi
kysyi Pietarilta, että rakastatko sinä minua. Ja teki tämän 3 kertaa, yhtä monta kertaa, kun Pietari oli kieltänyt Kristuksen. Ja Pietari aina sanoi, että rakastan, sinä Herra tiedät kaiken. Sitten Jeesus sanoi Paavalille, kun olit nuori, sinä vyötit itsesi ja teit mitä itse. Nyt, etten ihan nyt väärin sitä sanon, niin kyllä pitää ottaa tähän nähtävästi. Johanneksen evankeliumi. Totisesti minä sanoin sinulle tämän, Jeesus sanoi siis Pietarille. Kun olit nuori, niin sinä vyötit itsesi ja kuljit minne tahdoit, mutta kun vanhenet, sinä ojennat kätesi ja sinut vyöttää toinen ja vie sinut minne et tahdo. Mutta sen hän sanoi antaakseen tietää, minkälaisella kuolemalla Pietari oli kirkastava Jumalaa, ja tämän sanottuaan hän lausui hänelle, seuraa minua. Eli näin Jeesus sanoi. Totisesti minä sanon sinulle, kun olit nuori, niin sinä vyötit itsesi ja kuljit minne tahdoit, mutta kun vanhenet, sinä ojennat kätesi ja sinut vyöttää toinen ja vie sinut minne et tahdo. Seuraa minua. Ja Pietari tosiaan seurasi. Pietari teki parannuksen, kun Pietari ja Paavali perimätiedon mukaan kuolivat samana päivänä. Pietari hakattiin ristille väärinpäin ja Paavali menetti päänsä. Niin Pietari ei enää kulkenut, juossut vainoja pakoon, vaan päätti, että enpähän juokse, tapahtui mitä tahansa, niin minä seuraan ristissä Jeesusta perille asti, ristille, seuraa minua, sanoi Jeesus, seuraa minua. Ja Pietari tosiaan seurasi, meni perille asti, sinne minne Herransakin Jeesus Kristus meni, ristille. Mutta vain, koska hän vajasi tämän mukaan eikä luopunut tästä. Kun Jeesus sanoo, Totisesti minä sanon sinulle, kun olit nuori, niin sinä vyötit itsesi ja kuljit minne tahdoit. Niin Jeesus sanoo Pietarille, että totisesti, kun sinä ennen kuin lähdit minua seuraamaan, sinä vyötit itsesi, oma moraaliisi ja kuljit minne tahdoit. Paavalilla ei ollut tätä ohjenuorena. Mutta kun vanhenet, sinä ojennat kätesi. Kun Pietari vanheni, hän ojensi kätensä ylös taivaaseen ja pyysi sieltä apua ja hänestä tehtiin opetuslapsi. Ja totuus on tekevä opetuslapset vapaiksi. Ja he tulevat tuntemaan totuuden ja se on tämä ilmoitus. Ja sinut vyöttää toinen ja vie sinut sinne, minne et tahdo. Pietari ei halunnut ristille, mutta oli valmis menemään sinne, koska tuli totuuden henki ja vyötti hänet totuuteen. Pietari eli siis johdatuksessa, koska ei poistunut tästä. Palasi aina tänne, jos täältä poistuikin. Missäköhän mä olin? Niin herjaukset, jotka sinua herjaavat, palataan tänne roomalaiskirjeeseen. Sillä kaikki, mikä ennen on kirjoitettu meille opiksi, että meillä olisi kärsivällisyyden ja Raamatun lohdutuksen kautta toivo. Mutta kärsivällisyyden ja lohdutuksen Jumala suokoon teille, että olisitte yksimieliset keskenänne Kristuksen Jeesuksen mielen mukaan. Yksimieliset keskenänne Kristuksen Jeesuksen mielen mukaan. Täällä on Jeesuksen mielipiteet ilmoitettu. Ja se on pyhäin yhteyttä. Että me olemme yksimielisiä Jumalan kanssa. Emme keskenämme, jos joku on eri mieltä Jumalan kanssa. Se, joka on erimielinen Jumalan kanssa, tuo keskuutemme riitoja, ja me emme voi taipua ihmisten edessä, vaan meidän pitää taipua Jumalan edessä. Ja silloin me taipumme tämän ilmoituksen edessä. Niin, että te yksimielisesti ja yhdestä suusta ylistäen Jumalaa ja meidän Herramme Jeesuksen Kristuksen Isää. Hoivatkaa sen tähden toinen toisianne, niin kuin Kristuskin on teidät hoivaansa ottanut Jumalan kunniaksi. Pyhitä heidät totuudessa, sinun sanasi on totuus. Minä pyhitän itseni heidän tähtensä, jotta he myös olisivat pyhitetty totuudessa. Me saamme levätä Kristuksessa, kun vaellamme totuudessa, valheen henkeä vastaan. Ja ainoa tapa tunnistaa valheen hengen antamat ajatukset valheiksi on verrata niitä Jumalan totuuteen, eli hänen sanansa. Vain tällä me
voimme taistella pimeiden henkiä vastaan. Valtaen totuudessa. Sanoin aina, kun meille pimeys antaa meille ajatuksia ja tunnetiloja, että hei, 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 hei. Tämähän kutsuu minua syntiin. Minä tunnistin sinut, kamala käärme. Minä en aio ottaa siitä puusta hedelmää. Minä olen matkalla pelastukseen ja kohti elämän puuta, ja siksi minä vaellan tässä. Sillä minä sanon, että Kristus on tullut ympärileikattujen palvelijaksi Jumalan totuuden tähden, vahvistakseen isille annetut lupaukset. Mutta että pakanat laupeuden tähden ovat ylistäneet Jumalaa niin kuin kirjoitettu on, sen tähden minä ylistän sinua pakanain seassa ja veisaan kiitosta sinun nimellesi. Ja vielä on sanottu, riemuitkaa te pakanat hänen kansansa kanssa. Ja taas, kiittäkäämme Herraa kaikki pakanat ja ylistäköön häntä kaikki kansat. Ja myös Essias sanoo, on tuleva Iisain juurivesa hän, joka nousee hallitsemaan pakanoita, häneen pakanat panevat toivonsa. Mutta toivon Jumala täyttäköön teidät kaikella ilolla ja rauhalla uskossa niin, että teillä olisi runsas toivo Pyhän Hengen voiman kautta. Ja mikä olikaan Jumalan voima? Se oli Paavalin mukaan evankeliumi. Minä en häpeä evankeliumia, sillä se on Jumalan voima. Mutta toivon Jumala täyttäköön teidät kaikella ilolla ja rauhalla uskossa niin, että teillä olisi runsas toivo Pyhän Hengen voiman kautta. Kun me annamme evankeliumin muuttaa meitä, niin meillä on tämä ilo ja rauha. Meillä on pelastusvarmuus, jos me tunnistamme synnin synniksi, myös tunnustamme sen. Veljeni, minä kyllä olen varma teistä, että te jo ilmankin olette täynnä hyvyyttä ja kaikenlaista tietoa, niin että myös kykenette neuvomaan toinen toisianne. Me emme neuvo koskaan tätä ilmoitusta vastaan, tai muuten neuvomme omiamme. Kuitenkin olen paikka ajoin jotenkin rohkeasti teille kirjoittanut uudestaan muistuttaakseni teille näistä asioista sen armon kautta, jonka Jumala on minulle antanut. Armon me saamme, jos me tunnustaessamme synnin synniksi myös tunnustamme sen ja pyrimme siitä koko sydämestämme eroon, vaikka emme lihassamme siihen kykene. Sitä varten, että minä olisin Kristuksen Jeesuksen palvelija pakanain keskuudessa papillisesti toimittaakseni Jumalan evankeliumin palvelusta niin, että pakanoista tulisi otollinen ja pyhässä hengessä pyhitetty uhri. Minulla on kerskaukseni Kristuksessa Jeesuksessa palvellessani Jumalaa, sillä en minä rohkene puhua mistään muusta kuin siitä, mitä Kristus saattaakseen pakanat kuuliaisiksi on minun kauttani vaikuttanut sanalla ja teolla. Tunnustekojen ja ihmeiden voimalla, Pyhän Hengen voimalla niin, että minä Jerusalemista ja sen ympäristöstä alkaen Ilkyroniin saakka olen suorittanut Kristuksen evankeliumin julistamisen. Voi, nyt pitäisi tästä löytää se, miksi mä tätä olen lukemassa. Ja sillä tavoin, että olen pitänyt kunniani olla julistamatta evankeliumia siellä, missä Kristuksen nimi on jo mainittu, ette rakentaisi toisen laskemalle perustukselle. Siellä missä, eli kun meille nyt siellä alussa sanottiin, että me ei saada lyödä toisiamme, se ei ole hengellistä lyöntiä, se ei ole tätä fyysistä lyömistä, vaan opettajan täytyy, silloin tarkoittaa hengelliset, raamatulla päähän lyömistä, että minä olen oikeassa. Mutta minkäs tekee? Minkäs tekee, jos Jumala on opettajan puolella? Niin silloin on pakko nöyrtyä. Se ei ole raamatulla päähän lyömistä, vaan kutsumista takaisin totuuteen. Jos me nöyrymme opettajan edessä, joka edes saattaa olla meidän mielestämme väärässä, Jumalan sanan mukaan, tai jos Jumalan sana tosiaan todistaa, että hän on väärässä, niin me alamme rakentamaan toisen laskemalle perustukselle. Kulmakivi ei enää ole Kristus, vaan Kristuksesta on tullut kompastuskivi, koska Jumalan sanat ovat toisen laskemaa perustusta vastaan. Se sanoma ratkaisee, joko se on tämän mukaista tai ei ole. Se on täydellisesti tämän mukaista tai ei ole.
Kukaan meistä ei ole täydellinen ja kaikki me hairahdumme puheessa. Mutta siitä pitää tehdä parannus, jotta siitä ei tulisi väärää oppia. Tässä minun puheessani saattaa olla joitain pieniä asiavirheitä. Mutta väärää oppia tässä ei ole. Tämä korottaa Kristusta ja hänen tahtoaan. Vaan niin kuin kirjoitettu on, ne, joille ei ole julistettu hänestä, saavat hänet nähdä, ja jotka eivät ole kuulleet, ne ymmärtävät. Sen tähden olenkin niin usein ollut estetty tulemasta teidän tykönne. Olikohan tässä joku muu? Joo. Kun on, taas pitää palata sinne alkuun, mitä siellä se opettaja sanoi, että me emme, että oikeassa olemisen ja pätemisen tarve riivaa heitä, jotka tulevat hänen luokseen opettamaan häntä. Ja jos tämä on näiden ihmisten puolella, niin tämän opettajan pitää nöyrtyä tämän edessä, eikä pitää omista opeistaan kiinni. Se ei ole pätemistä ja oikeassa olemisen tarvetta, jos Jumala on puolella, vaan se on opettamista ja takaisin tänne kutsumista. Synti pitää pystyä tunnustamaan synniksi niin seurakunnassa kuin omassa vaelluksessakin, koska se ilmoitetaan täällä synniksi. Paavali sanoo seurakunnalle, toisessa korinttolaiskirjassa 12.20. Sillä minä pelkään, että tullessani ehkä en tapaa teitä semmoisena kuin tahdon, ja että te tapaatte minut semmoisena kuin ette tahdo. Minä pelkään, että teidän keskuudessanne ehkä on riitaa, kateutta, vihaa, juonia, panetteluja, juoruja, pöyhkeilyjä ja epäjärjestystä. Ja että kun tulen, Jumalani on taas nöyryyttävä minua teidän tykönänne, ja että joudun suremaan monen tähden, jotka ennen olivat synnissä eläneet, eivätkä ole katuneet sitä saastaisuutta ja haureutta ja irstautta, jota ovat harjoittaneet. Paavali, nyt pitää, jotta me ymmärtäisimme tämän, mitä Paavali sanoo, että miksi hän pelkää mennä johonkin seurakuntaan. Niin meidän pitää kuunnella, mitä hän sanoo, miksi hän pelkää mennä seurakuntaan, ja koska hän tapaa heidät sellaisina, mitä hän ei tahtoisi yhtäkään seurakuntaa tapaavan. Ja seurakunta tapaa hänet sellaisena, minkälaisena he eivät haluaisi häntä tavata. Paavalin sanoma oli Jumalan sanan sanomaa. Kun Paavali nuhteli alkuseurakuntaa. Ja tällä Jumalalle tottelematon seurakunta ei halunnut Paavalia paikalle. Koska he tiesivät, että sieltä se taas tulee hakkaamaan meitä. Se tulee taas sinne, niin kuin se opettaja sanoi siinä alussa, että me emme saa lyödä toisiamme. Niin se seurakunta just ajatteli näin. Taas se tulee meitä lyömään tänne. Taas se tulee tänne olemaan oikeassa. Taas se tulee pätemään tänne. Tällaisena Paavali ei halunnut nähdä tätä seurakuntaa. Vaan Paavali tahtoi nähdä seurakunnan nöyrtyneenä tämän ilmoituksen alla. Vastustaen saatanaa tällä ilmoituksella. Rakastaen lähimmäisiään tällä ilmoituksella. Ja sen sanoman Paavali kiteyttää roomalaiskirje 6:12 eteenpäin. Sillä synnin ei pidä teitä vallitseman, koska ette ole lain alla, vaan armon alla. Hetkinen, otetaanpas vähän taaksepäin. 6:12.
Älköön siis synti hallitko teidän kuolevaisessa ruumissanne niin, että olette kuuliaiset sen himolle. Älkää siis tahtoko tehdä syntiä. Ja jos ette tahdo tehdä syntiä, niin pyrkikää kaikista synneistänne eroon. Myöntäkää synti synniksi, kun sellaisen vaelluksessanne synniksi Jumalan sanalla tunnistatte. Tunnustakaa se. Ja pitäkää vaelluksenne puhtaan. Mutta jos te tahallista syntiä teette, niin teillä ei ole enää pelastajaa. Sillä olette paisuneet pöyhkeiksi ja tahdotte olla oikeassa Jumalan edessä. Te pädette Jumalan edessä ja väitätte, että teillä on oikeus, vaikka Jumala sen teon tuomitsee. Ja sanoo, että seurakunnassa, pyhässä seurakunnassa, näin ei saa tehdä. Menkää sinne maailmaan tekemään noita vääryyden tekojanne. Siellä kaikki muutkin tekee niitä. Vaelkaa omassa moraalissanne maailmassa, mutta älkää pyhässä seurakunnassa. Älköön siis synti hallitko teidän kuolevaisessa ruumiissanne niin, että olette kuuliaiset sen himolle. Älkää antako jäseniänne vääryyden aseiksi synnille, vaan antakaa itsenne kuolleista eläviksi tulleina Jumalalle ja jäsenenne vanhurskauden aseiksi Jumalalle. Kun me olemme pukeutuneet koko Jumalan vanhurskauden aseiksi Jumalalle, kun me olemme pukeutuneet koko Jumalan sanaan, Jumalan koko sota-asuun, me olemme pukeutuneet Jumalan sanaan. Sillä me olemme vyönnettynä totuuteen, joka on Jumalan sana. Meillä on alttius rauhan evankeliumin jaloissa, joka on Jumalan sana. Meillä on kädessä kilpi, joka on Jumalan sanan mukaiset rukoukset Jumalan sanan mukaiselle vaellukselle. Meillä on päässämme kypärä ja se on Jumalan sana, jolla me tunnistamme pimeyden antamat valheet pimeyden antamiksi valheeksi, koska me vertaamme niitä totuuteen. Totuutta näihin valheisiin. Ja sitten meillä on kädessämme miekka, joka on Jumalan sana. Kun me olemme siis pukeutuneet Jumalan koko sota-asuun, me olemme pukeutuneet Jumalan sanaan ja vaellamme sen mukaan, koska olemme ja haluamme olla johdatuksessa. Älkää antako jäseniänne vääryyden aseiksi synnille, vaan antakaa itsenne kuolleista eläväksi tulleena Jumalalle ja jäsenen vanhurskauden aseiksi Jumalalle. Jos me poistumme tästä, niin me annamme vääryyden aseeksi synnille. Me teemme tahallista syntiä. Sillä synnin ei pidä teidän vallitsemaan, koska ette ole lain alla, vaan armon alla. Tämä on Paavalin sanoma, joka on Jumalan sanoma. Kuinka siis on, saammeko tehdä syntiä, koska emme ole lain alla, vaan armon alla? Pois se! Ja tätä Paavalia ei seurakunta tahtonut nähdä. Ja tämä Paavali ei tahtonut nähdä sitä seurakuntaa, joka teki syntiä armon alla. Vedoten armoon ja rakkauteen. Ei Jumalan sanaan, joka tuomitsee synnin, myös seurakunnassa. Ettekö tiedä, että kenen palvelijoiksi, ketä tottelemaan te antaudutte sen palvelijoita te olette, jota te tottelette? Joko synnin palvelijoita kuolemaksi tai kuuliaisuuden vanhurskaudeksi? Joko me tottelemme tätä tai emme tottele? Joko me tahdomme totella tätä tai emme tahdo? Mutta kiitos Jumalalle, että te, jotka ennen olitte synninpalvelijoita, uudesti syntymistä, olette nyt tulleet sydämestänne kuuliaiseksi sille opin muodolle, jonka johtoon te olette annetut. Ja että te synnistä vapautettuina olette tulleet vanhurskauden palvelijoiksi. Kyse on siis teoista, me palvelemme Jumalaa ja jokainen palvelustyö on täynnä tekoja. Ja Jumala ei koskaan toimi meidän kauttamme tätä ilmoitusta vastaan. Ja tässä on se sanoma, jota tämä seurakunta ei tahtonut kuulla. Siksi Paavali sanoi näin. Sillä minä pelkään, että tullessani ehkä en tapaa teitä semmoisina kuin tahdon. Paavali halusi nähdä heidät nöyränä tämän ilmoituksen edessä. Ja että te tapaatte minut semmoisena kuin te ette tahdo. Seurakunta taas halusi, että Paavali puhuisi jotain muuta, mitä täällä puhutaan. Minä pelkään, että teidän keskuudessanne ehkä on riitaa, kateutta, vihaa, juonia, panetteluja, juoruja, pöyhkeilyjä ja epäjärjestystä. Kyllä kai sinne tulee tätä kaikkea, jos heillä ei ole edes yhteistä oppia, mihin turvata. Kaikki voivat opettaa mitä tahansa ja alkaa tulee pikkuhiljaa vihaa, kateutta, juonia, panetteluja, juoruja, pöyhkeilyjä ja epäjärjestystä. Jokainen saa vaeltaa siellä niin kuin tahtoo, sillä Jumala antaa armon rakkaudessa. Mitäpä se tällä ilmoituksella enää? Mitä se Paavali tätä tänne tulee meille paasaamaan? Jeesushan kuoli jo ristillä.
Saammehan me elää armon alla tehdä mitä me tahdomme. Mutta Paavali oli toista mieltä. Pois se! Ette saa! Ja että kun tulen, on Jumalani taas nöyryttävä minua teidän tykönänne. Ja että joudun suremaan monen tähden, jotka ennen ovat synnissä eläneet, eivätkä ole katuneet sitä saastaisuutta ja haureutta ja irstausta, jota ovat harjoittaneet. Kun me kadumme syntejä, me tahdomme niistä eroon. Kun me kadumme syntejä ja tahdomme seurata Jeesusta, niin tunnistaessamme synniksi Jumalan sanassa vaelluksessa, me myös tunnustamme sen. Ja jotta voisimme vaeltaa rakkauden kaksoiskäskyssä, jos olemme lähimmäistämme vastaan rikkoneet, me pyydämme myös lähimmäiseltä anteeksi. Koska vaellamme Jumalan sanan mukaan rakkauden oppikirjassa. Joo, eiköhän tämä... Kesken. Olkoon siis teillä, kun Paavali siis sanoo, että en katso sitä vielä voittaneeni, jos minä pääsen ylösnousemiseen kuolleista, niin ei niin, että olisin sen saavuttanut tai että olisin sen jo tullut täydelliseksi, vaan minä riennän sitä kohti, että minä sen omakseni voittaisin, koskapa Jeesus Kristus on voittanut minut. Tämä jäi kesken. Veljet, en minä katso sitä voittaneeni. Mutta yhden minä teen, unohtaen sen, mikä on takana, kurottautuen sitä kohti, mikä on edessäpäin. Unohtaen sen vanhan elämän, vaeltaen tässä, eli kurottautuen sitä kohden, mikä on edessäpäin. Sielujen pelastus. Minä riennän kohti päämäärää voittopalkintoa, johon Jumala on minut taivaallisella kutsumuksella kutsunut Kristuksessa Jeesuksessa. Ja sitten niistä riidoista. Olkoon siis meillä niin monta kuin meitä on täydellistä tämä mieli. Ja jos teillä jossain kohden on toinen mieli, niin Jumala on siitäkin teille ilmoittava, kuinka asia on. Kunhan vain, mihin saakka olemme ehtineetkin, vaellamme samaa tietä. Kunhan vain vaellamme samaa tietä. Jos me vaellamme Jumalan sanassa, pidämme tätä ohjenuorana ja punaisena lankana, niin poistuessamme tästä me palaamme tänne. Ja vain näin Jumala voi ilmoittaa meille mielipiteensä kaikkiin riitoihin. Mulla jäi tästä, piti tää lukea. Tässä, tuleekohan tästä nyt se kava? Tämä siis liittyy siihen, että kaikki pitää, kun parannus on kaiken perusta. Että emme saa laskea uutta perustaa ja alkaa rakentaa jonkin muulle perustukselle kuin Jumalan sanan varaa. Jos Jumalan sana on meidän perustusta vastaan, niin tästä on tullut meille kompastuskivi. Me aina tämä tulee meidän eteen, mutta täällä sanotaan, että ei niin saisi tehdä. Niin tässä se on sitten toinen Timoteuksen kirja. Jos me olemme uskottomat, pysyy kuitenkin hän uskollisena, sillä itseään hän ei kieltää saata. Pysyy Jumala kuitenkin uskollisena, sillä itseään hän ei kieltää saata. Jumala ei voi kieltää omaa totuuttaan. Ja siksi hän ei ole uskottomalle palvelijalle uskollinen. Vaan omalle totuudelleen, ja siksi uskottoman palvelijan pitäisi palata taas uskollisuuteen, jotta Jumalakin olisi hänen puolellaan. Muistuta tästä ja teroita heille Jumalan edessä, etteivät kiistelisi sanoista, mikä ei ole miksikään hyödyksi, vaan niiden turmioksi, jotka kuulevat. Pyri osoittamaan Jumalalle semmoiselle, joka koetukset kestää, työntekijäksi, joka ei työtään häpeä, joka oikein jakelee totuuden sanaa. Mutta pysy erilläsi epäpyhistä ja tyhjistä puheista, sillä niiden puhujat menevät yhä pidemmälle jumalattomuudessa. Ja heidän puheensa jäytää ympäristöä niin kuin syöpä, niitä ovat Hymeneus ja Fileteus. Jaa, mitäs Hymeneus ja Fileteus oikein sanoivat? Minkälainen ilmoitus jäytää ympäristöä niin kuin syöpä? Kyse on seurakunnasta.
Hymenetöys ja fileetöys olivat seurakunnassa, ja niiden sanoma jäytti ympäristöään niin kuin syöpä. Salaa. Näkymättömissä. Mutta tuhoa tehden. Ja se oli tällainen se sanoma. Jotka ovat totuudesta eksyneet. Eksyivät siis tästä. Kun sanovat, että ylösnousemus on jo tapahtunut ja he turmelevat useiden usko. Mitä? Jeesushan on tosiaan tässä vaiheessa jo kuollut. Niin mistä nämä hymenetöys ja fileetöys seurakunnan keskuudessa siis saarnavat, jos he saarnaavat vain Kristuksen ylösnousemuksesta? Mutta silti turmelevat useiden usko. He saarnaavat sanomaa, jossa Jeesus antaa meille luvan tehdä syntiä. Ei enää tuomitse meitä synneistä, koska uskomme häneen. Mutta pidämme häntä valehtelijana, koska emme vailla hänen sanoissaan. Ja siksi, Paavali jatkaa, kuitenkin Jumalan vahva perustus pysyy lujana ja siinä on tämä sinetti. Herra tuntee omansa ja luopukoon vääryydestä jokainen, jonka Herran nimeä mainitsee. Tämä sen se ilmoittaa. Hymenetöys ja fileetöys sanoi, että ei meidän tarvitse luopua vääryydestä, koska me uskomme jo Jeesukseen. Ei tarvitse elää parannuksessa elämäänsä. Jotka ovat totuudesta eksyneet, kun sanovat, että ylösnousemus on jo tapahtunut, ja he turmelevat useiden uskon. Tämä sanoma siis jäytää seurakuntaa kuin syöpä. Koska he eivät sano näin, luopukoon vääryydestä jokainen, joka Herran nimeä mainitsee, vaan sanoo, että ei vääryydestä tarvitse parannusta tehdä, ei meidän tarvitse olla kuuliaisia, koska Jeesus jo antaa meille armon rakkaudessaan, eikä lue meidän syntejä synniksi. Saamme tehdä sitä, mitä tahdomme. Unohtakaa Herran tahto. Valtakaa lihassanne laveaa tietä. Sinähän uskot Jeesukseen, jos sinä sanot Herran nimen. Jos sinä sanot, että Jeesus on lihaksi tullut, Jumalan ainokainen poika, ja uskot hänen olevansa Jumala, niin sinä olet mukaan jo pelastettu. Mutta näin riivaajatkin uskovat, eikä heidän usko pelasta heitä. Riivaajat ovat lähtöisin, ja langenneet enkelit ovat lähtöisin Herraa palvelemasta hänen jalkojensa juuresta. Jokainen heistä näki Jeesuksen. Jokainen heistä tuntee Jeesuksen. Heidän uskonsa ei edes ole sellaista, jota meidän uskomme on, joka ei ole nähnyt. Vaan he ovat nähneet. He ovat 100-prosenttisen varmoja asiasta. Mutta heidän uskonsa ei pelasta. Nyt mä joudun pitää pienen tauon. No niin, nyt on tauko pidetty ja sitten ensimmäinen korinttolaiskirja. Eli kyse on kuitenkin siitä, että kun me vaellamme tässä, niin silloin meillä ei tule riitoja. Ja meillä ei ole oikeassa olemisen tarvetta. Me emme päde. Ja ensimmäinen korinttolaiskirja 1.4, Jeesus Paavali sanoo näin. Minä kiitän Jumalaani aina teidän tähtenne siitä Jumalan armosta, joka on annettu teille Kristuksessa Jeesuksessa. Että kaikessa olette rikastuneet hänessä, kaikessa puheessa ja kaikessa tiedossa, sen mukaan kuin todistus Kristuksessa on teissä vahvistettu. Niin ettei teillä mitään puutu missään armonlahjassa teidän odottaessanne meidän Herramme Jeesuksen Kristuksen ilmestymistä. Hän on myös vahvistava teitä loppuun asti niin, että olette nuhteettomat meidän Herramme Jeesuksen Kristuksen päivänä. Nuhteettomat. Kyse on siis synnin tunnustamisesta, kun synnin tunnistamme vaelluksessamme. Jumala on uskollinen. Hän, jonka kautta te olette kutsuttu hänen poikansa Jeesuksen Kristuksen, meidän Herramme yhteyteen.
Jumala on uskollinen. Tämä on siis rohkaiseva, että jos te olette uskollisia Jumalalle, on Jumalakin teille uskollinen. Kestäkää, kestäkää, kestäkää. Jeesus kyllä kuulee teidän rukouksenne, mutta rukousvastauksissa ikävä kyllä kestää. Meillä ei ole sellaista mikroaaltojumalaa, että kun me painamme nappia, niin rukousvastaus tuli jo. Kun me käymme sotaa henkivaltoja vastaan, niin me joudumme kaikkien ihmisten vihattaviksi, hänen nimensä tähden, jota me seuraamme. Saatana toimii maailman ihmisten kautta ja Kristus toimii nöyrien kautta, jotka tässä vaeltavat. Siksi maailma meitä vihaa, koska Jeesus toimii meidän kautta ja se, joka maailman ihmisissä meitä vihaa, on pimeyden ruhtinas, saatana. Siksi maailma vihaa meitä, koska heissä vaikuttaa saatana. Meissä vaikuttaa Kristus, ja saatana vihaa Kristusta meissä. Mutta kun me olemme uskollisia tälle ilmoitukselle, on Jumalakin uskollinen, sillä itseään hän ei kieltää saata. Ja me saamme avun, mutta niissä kestää. Mutta minä kehoitan teitä, veljet, meidän Herramme Jeesuksen Kristuksen nimeen, että kaikki olisitte puheessa yksimieliset, ettekä suvaitse riitaisuuksia keskuudessanne, vaan pysytte sovinnossa ja teillä olisi sama mieli ja sama ajatus. Sillä Kleon perheväältä olen saanut teistä kuulla, veljeni, että teillä on riitoja keskuudessanne. Meidän keskuuteemme ei tule riitoja, jos me olemme yksimielisiä Jumalan kanssa, sillä annamme Jumalan ratkoa nämä riidat. Sillä Jumala on kertova meille, jos hän on eri mieltä meidän kanssamme. Ja näin, tällä saan ilmoituksella, me ratkomme meidän riidat pyhän yhteydessä. Kiitos Jeesus, että autat. Kristivän keskuudessa on esimerkiksi, näin nyt on vain esimerkkejä, Mauno Mattila ja Petri Paavola, joihin luulisi jokaisen tätäkin kuuntelevan joskus törmänneen. Minä törmäsin heihin, kun aloin etsimään Kristuksen kasvoja, eli hänen tahtoaan. Myönsin, että minä en tiedä itse asiassa mitään, siksi minun pitää, muuta kuin sen tiesin, että Jeesus ei tahdo, että mä syntiä teen. Sen mä tiesin, ja siinä opissa mä pysin. Ja sitten aloin katselemaan, mitä opettajat puhuvat ja opettavat. Ja molemmilla on hyvää opetusta. Niin Mauno Mattilalla kuin Petri Paavolallakin on hyvää opetusta, mutta he ovat ajautuneet riitaan keskenään. Molemmat eivät voi olla oikeassa Jumalan mielestä. Toisen täytyy siis olla väärässä. Tai sitten molemmat on väärässä Jumalan mielestä. Ja he ovat siis ajautuneet riitatilanteeseen keskenään. Paavola pyrkii olemaan hiljaa, ja Mattila taas nuhtelee julkisesti Paavolaa. Ja molemmat eivät voi olla oikeassa. Toisen täytyy olla väärässä, tai sitten molemmat on väärässä. Ja Paavali tarkoittaa tässä nyt, sanoo tästä juuri tällaisesta tilanteesta. Tarkoitan sitä, niin että sillä Kloen perheväältä olen saanut teistä kuulla, veljeni, että teillä on riitoja keskuudessa. Tarkoitan sitä, että yksi teistä sanoo, minä olen Paavalin puolella, ja toinen, minä Apolloksen, ja joku teistä taas, minä Keefan, ja joku vielä, minä Kristuksen. Kun näiden kaikkien pitäisi hakea oppinsa täältä. Ja kun Paavola ja Maun... Nyt mä unohdin toisen nimen. Näin käy välillä. No. Kun nämä kaksi opettajaa... Näin se kehveli, mä sanon saatanaa kehveliksi, tekee. Yhtäkkiä nimi, jonka mä tiedän, Mauno Mattila. Kun... Mauno Mattila ja Petri Paavola ajautuvat riitaan keskenään, niin
kristikansan keskuudessa on sitten opettajia, jotka valitsevat. Minä olen Maunon puolella ja minä olen Paavolan puolella. Kun pitäisi hakea oppinsa täältä, eikä olla kummankaan puolella, jotta olisi Kristuksen puolella. Onko Kristus jaettu? Ei kaiketi Paavali ole ristiin naulittu teidän edessänne. Vai oletteko te kastettu Paavalin nimeen? Minä kiitän Jumalaa, etten ole kastanut teistä ketään muita kuin Krispuksen ja Kaijuksen, niin ettei kukaan saata sanoa, että te olette minun nimeni kastetut. Kastoihan tosin Stefanikin perhekunnan, sitten en tiedä, olenko ketään muuta kastanut. Kastoinhan tosin Stefanin perhekunnan, sitten en tiedä, olenko ketään muuta kastanut. Sillä Kristus ei lähettänyt minua kastamaan, vaan evankeliumia julistamaan. Ei puheen viisaudella, eikä ettei Kristuksen risti menisi mitättömäksi. Eli tässä viitataan niihin kahteen, jotka sanoivat, että Jeesushan on jo ylösnoussut. Mutta turmelivat useiden uskon, koska heidän sanomansa jäyti seurakuntaa niin kuin syöpä. He tekivät siis Kristuksen ristityön mitättömäksi, koska Jeesus kuoli siellä vuodattaen oman verensä, jossa me puhdistumme. Ja Jeesuksen Kristuksen veri puhdistaa meidät ainoastaan silloin, kun me vaellamme hänen sanojensa mukaan. Tahdomme vaeltaa, näin me saamme armon, välittämättä siitä, ettemme siihen kykene. Sillä sana rististä on hullutus niille, jotka kadotukseen joutuvat, mutta meille, jotka pelastumme, se on Jumalan voima. Eli annamme evankeliumin sanoman muuttaa meidän elämäämme. Onhan kirjoitettu, minä hävitän viisasten viisauden ja ymmärtäväisten ymmärryksen, minä teen mitättömäksi. Missä ovat viisaas, missä kirjan oppineet, missä tämän maailman älyniekat, eikö Jumala ole tehnyt maailman viisautta hullutukseksi? Näiden, ketä ne nyt olikaan, Hymeneus ja Fileteus muistaakseni, niin niiden sanomahan oli, että meitä ei enää tuomita synneistä, koska me uskomme Jeesukseen. Näinhän maailman ihmisetkin uskoo, mutta heillä ei ole sitä nimeä, että he pelastuvat. Näillä on se nimi, että he pelastuvat, mutta ovat kuolleet. Ja sen taas meille sanoo voi hitto, nyt mä se hävitin. Johanneksen ilmestys 3.1. Tämä on seurakunnalle, ei sen ajan seurakunnalle ainoastaan, vaan myös meidän ajan seurakunnalle. Ilmestyskirja 3.1. Ja Sardeen seurakunnan enkeleille kirjoita. Näin sanoo hän, jolla on ne Jumalan 7 henkeä ja 7 tähteä. Minä tiedän sinun tekosi, sinulla on se nimi, että elät, mutta sinä olet kuollut. He siis sanoivat uskovansa Jeesukseen, mutta elävät omaksi kuolemakseen, koska eivät vailla tässä. Heräjä valvomaan ja vahvista jäljelle jääneitä niitä, jotka ovat olleet kuolemaisillaan, sillä minä en ole havainnut sinun tekojasi täydelliseksi Jumalan edessä. Kenestäkään meistä ei tule täydellistä, mutta meidän tulee pyrkiä vaeltamaan niin kuin Jeesus täällä vaelsi, eli synnyttömänä. Pyrkien täydellisyyteen. Eli aina kun me tästä poistumme, me palaamme tänne. Muista siis, mitä olet saanut ja kuullut, ja ota siitä vaaria, tee parannus. Jos et valvo, niin minä tulen kuin varas, etkä sinä tiedä, millä hetkellä minä sinun päällesi tulen. Kun me valvomme omaa vaellustamme. Kun me olemme seurakunnan opettajia, me valvomme myös seurakuntaa, ettei siellä annettaisi lupaa poimia hyvän ja pahan tiedon puusta. Kuitenkin on sinulla Sardeessa muutamia harvoja nimiä, jotka eivät ole tahrinneet vaatteitaan, jotka siis kieltäytyvät ottamasta hyvän ja pahan tiedon puusta. Ja jos ottavatkin, he tunnustavat sen.
ja pyytävät sitä anteeksi, niin Jeesukselta, ja jos lähimmäistään vastaan olevat rikkoneet, niin jos lähimmäiseltään. Pystyäkseen valtamaan rakkauden kaksoiskäskyssä. Ja he saavat käyskennellä minun kanssani valkeissa vaatteissa, sillä he ovat siihen arvolliset. Joka voittaa, se näin puetaan valkeisiin vaatteisiin, enkä minä pyyhi pois hänen nimeensä elämän kirjasta, ja minä olen tunnustava hänen nimensä isäni edessä ja hänen enkeleittensä edessä, jolla on korva se kuulkoo, mitä henki seurakunnille sanoo. Ja mitä tässä sanotaan? Minä tiedän sinun tekosi, sinulla on se nimi, että elät, mutta sinä olet kuollut. Se sanotaan täällä toisessa. Johanneksen ilmestys 3.14. Se sanotaan taas näin. Ja Laodikean seurakunnan enkeleille kirjoita. Näin sanoo aamen, se uskollinen ja totinen todistaja, Jumalan luomakunnan alku. Minä tiedän sinun tekosi, sinä et ole kylmä etkä palava, oi jospa olisit kylmä tai palava. Nyt mä turvaan erään opettajan tai pastorin sanomaan tästä Laodikean seurakunnasta. Minkälainen se oli se maatieteellinen tila siellä Laodikeassa. Se oli nähtävästi kaupunki, ja Laodikean kaupungin toista puolta meni kuuma lähde, ja toista puolta meni kylmä lähde. Ne virtasivat siellä kaupungin ulkopuolella sinne kaupunkiin, ja siellä oli lopulta sellainen allas, jossa ne molemmat virrat yhdistyivät, ja siitä oli tehty kylpylä. Ai että se kuule se kylmä ja kuuman veden sekoitus hyväili lihaa. Se hyväili lihaa, tosi siellä oli hyvä kelli ja tuntui hyvältä olla, koska se ei ollut kumpaakaan. Se oli siis lihan mukainen kylpypaikka. Siellä sai kylpeä ja olla ja tuntui hyvältä. Tällainen on myös Laodikean seurakunnan tila. He eivät ole kylmä eikä kuuma. Mutta nyt, koska olet penseä, etkä ole palava, etkä kylmä, olen minä oksentava sinut suustani ulos. Penseys on ylpeyttä ja välinpitämättömyyttä Jumalan sanaa kohtaan. Tuo, jonka minä äsken otin siltä yhdeltä pastorilta, niin tuon mukaan, tämän maanpäällisen, maantieteellisen opin mukaan, hän puhui sitten parannusta vastaan, mutta tämähän on aivan muuta. Jos me olemme kylmiä, me emme tunnusta Jeesusta. Mutta jos me olemme palavia, me vaellamme tämän mukaan. Oi, jos olisit kylmä tai palava. Mutta koska olet penseä, sinulla on se nimi, että elät, vaikka olet kuollut. Sinä sanot uskovasi Jeesukseen, mutta et vaella hänen sanojensa mukaan. Ja siksi Jeesus on oksentava sinut suustansa ulos. Sinä sanot, minä olen rikastunut, enkä minä mitään tarvitse, etkä tiedä, että juuri sinä olet viheliäinen ja kurja ja köyhä ja sokea ja alaston. Minä neuvon sinua ostamaan minulta kultaa tulessa puhdistettua, että rikastuisit ja valkeat vaatteet, että niihin pukeutuisit, eikä alastomuutesi häpeä näkyisi, ja silmävoidetta voidellaksesi silmäsi, että näkisit. Kaikkia niitä, joita minä pidän rakkaina, minä nuhtelen ja kuritan. Ahkeroitse siis ja tee parannus. Katso, minä seison ovella ja kolkutan. Jos joku kuulee minun ääneni ja avaa oven, niin minä käyn hänen tykönsä sisälle ja aterioitsen hänen kanssaan ja hän minun kanssani. Tämä on hengellistä ravintoa ja juomaa. Kun me aterioitsemme Jeesuksen kanssa, Jeesus tarjoilee meille tätä. Ja jos me otamme tämän vastaan, me ojentaudumme tämän mukaiselle elämälle. Mutta jos emme ojentaudu, me avaamme oven saatanalle. Ja hän aterioi meidän kanssamme ja me hänen kanssaan. Ja me syömme riivaajien pöydästä. Me emme voi syödä sekä riivaajien pöydästä että Kristuksen kanssa. Vaan meidän pitää olla kuuliaisia, nöyriä tämän ilmoituksen edessä. Ei penseitä ja pöyhkeitä ja ylpeitä. Ja meillä ei saa olla pätemisen tarve. Ja oikeassa olon tarve. Koska me riitelemme
Jumalan kanssa, jos me olemme tätä vastaan. Siksi meidän vaelluksemme tulee muuttua, jos tämä ilmoittaa meidän vaelluksemme hänen tahtonsa vastaiseksi. Myöntäen synti synniksi, kun synnin Jumalan sanalla synniksi tunnistamme vaelluksessamme. Joka voittaa, sen minä annan, jotta meillä ei olisi nimi, että elämme, mutta elämme omaksi kuolemaksemme. Joka voittaa, sen minä annan istua kanssani valtaistuimella, niin kuin minäkin olen voittanut ja istunut isäni kanssa hänen valtaistuimellansa. Jolla on korva, se kuulkoon, mitä henki seurakunnalle sanoo. Ja sitten takaisin tähän ensimmäiseen korinttolaiskirjeeseen. Sillä sana rististä on hullutus niille, jotka kadotukseen joutuvat, mutta meille, jotka pelastumme, se on Jumalan voima. Ja Paavali sanoi, minä en häpeä evankeliumia, sillä se on Jumalan voima. Onhan kirjoitettu, minä hävitän viisasten viisauden ja ymmärtäväisten ymmärryksen minä teen mitättömäksi. Ja se tehdään nimenomaan tällä. Kun seurakunnan parissa on riitoja, niin siellä on viisaita ja ymmärtäväisiä ihmisiä. Mutta kun Jumala tulee väliin niihin riitoihin, niin hän ilmoittaa tällä heidät väärässä olevaksi. Ja he joko nöyrtyvät tämän mukaan ja luopuvat omista opeistaan, tai eivät nöyry ja vaeltavat ylpeänä kohti sydämensä paadutusta, jos eivät tee parannusta. Missä ovat viisaat, missä kirjan oppineet, missä tämän maailman älyniekat? Eikö Jumala ole tehnyt maailman viisautta hullutukseksi? Sillä kun Jumalan viisaudesta maailma ei oppinut viisauden avulla tuntemaan Jumalaa, niin Jumala näki hyväksi saarnauttamansa hullutuksen kautta pelastaa ne, jotka uskovat. Kun meidän uskomme perustuu Jumalan sanaan, niin me ojentaudumme myös sen uskomme mukaiselle elämälle. Koska juutalaiset vaativat tunnustekoja ja kreikkalaiset etsivät viisautta, me taas saarnaamme ristiin naulittua Kristusta, joka on juutalaisille pahennus ja pakanoille hullutus. Mutta joka niille, jotka ovat kutsutut, olkoonpa juutalaisia tai kreikkalaisia, on Kristus Jumalan voima ja Jumalan viisaus. Sillä Jumalan hulluus on viisaampi kuin ihmiset ja Jumalan heikkous on väkevämpi kuin ihmiset. Sillä katsokaa, veljet, omaa kutsumustanne. Ei ole monta inhimillisesti viisasta, ei montaa mahtavaa, ei montaa jalonsukuista. Kun me luovumme omasta moraalista, omista opeista, eli vanhasta elämästämme, niin me luovumme ne tämän ilmoituksen hyväksi. Alamme vaeltamaan tässä. Vaan se, mikä on hulluutta maailmalle, sen Jumala valitsi saattaakseen viisaat häpeään, ja se, mikä on heikkoa maailmassa, sen Jumala valitsi saattaaksensa sen, mikä väkeää on, häpeään. Ja sen, mikä maailmassa on halpa sukuista ja halveksettua, sen Jumala valitsi, ja sen, joka ei mitään ole, tehdäksensä mitättömäksi sen, joka jotakin on, ettei mikään liha voisi kerskata Jumalan edessä. Koska Jumala on meidän kanssamme eri mieltä, niin kukaan ei voi kerskata hänen edessä. Jumala osoittaa, että hän on väärässä, ja sen osoitetaan tällä ilmoituksella. Siksi se ei ole pätemistä eikä oikeassa olemisen tarvetta, jos Jumala on puolella. Vaan se on riitelyä, jos ollaan tätä vastaan. Ja sitten vähän siitä, kun se sanoi, että keskinäisessä rakkaudessa pitäisi vaeltaa. Eikä saisi päteä ja olla oikeassa. Ei saisi olla sitä oikeassa olemisen tarvetta, vaan pitäisi olla keskinäinen rakkaus. Päällisin puolin ihan Raamatun mukaista sanomaa, mutta tähän turvaten hän saa tosiaan poistaa siellä ihmisiä, jotka tulevat riitelemään, tulevat pätemään, haluavat olla oikeassa. Ja ovatkin oikeassa, koska Jumala on heidän puolellaan. Mutta hän ei halua. Hän haluaa olla oikeassa. Katsotaan sitten Johanneksen evankeliumista, mitä Jumala sanoo. Jos te minua rakastatte, niin te pidätte minun käskyni. Siitä lähdetään. Jos me olemme pyhän yhteydessä, niin me rakastamme ensimmäisenä Kristusta.
Ja siksi me Jeesus sanoi, että meidän pitää hänen käskynsä. Jos me häntä rakastamme. Ja kun me pidämme hänen käskynsä, me rakastamme lähimmäisiämme ja itseämme hänen käskyjensä mukaisesti. Mutta emme pysty siihen. Siksi meidän tulee tahtoa 100-prosenttisesti ne käskyt täyttää. Mutta kun olemme täällä lihamme vankeja, me lankeilemme. Mutta kun Jumalan sana ilmoittaa lankeamuksemme lankeamukseksi, me tunnustamme langenneemme ja pyydämme anteeksi sitä Jeesukselta ja lähimmäiseltämme, jos häntä vastaan olemme rikkoneet. Näin vaellamme lähimmäisen rakkaudessa ja pyhityksessä, joka on Jumalan sana eli hänen totuutensa. Totuuteen turvaten. Sillä ei kukaan ole läkevä Herra ilman lähimmäisen rakkautta ja pyhitystä. Pyhitä heidät totuudessa, sinun sanasi on totuus. Minä pyhitän itseni heidän tähtensä, jotta myös he olisivat pyhitetty totuudessa. Ainoastaan näin me vallamme lähimmäisen rakkaudessa. Rakastaen Kristusta enemmän kuin itseämme ja lähimmäisemme. Pitäen hänen käskynsä, vaikka emme siihen pysty. Jos te minua rakastatte, niin te pidätte minun käskyni. Ja minä olen rukoileva isä ja hän antaa teille toisen puolustajan olemaan teidän kanssanne iankaikkisesti. Jos me pidämme hänen käskynsä. Totuuden hengen, joka ei puhu tätä vastaan niin kuin ei Jeesuskaan. Jota maailma ei voi ottaa vastaan, koska se ei näe häntä eikä tunne häntä. Mutta te tunnette hänet, sillä hän pysyy teidän tykönänne ja on teissä oleva. Ja seurakunnan keskuudessa, niin kuin äsken luettiin, viisaat ja pätevät ja oikeamieliset, vaan ne, jotka haluavat olla oikeassa, vaan ne eivät ole, niin puhuvat tätä vastaan. Eli riitelevät. Siksi siellä on riitoja. Koska tämä ei ole korkein auktoriteetti. Tämän kuuluu olla korkein auktoriteetti. Ja meidän tulee olla uskollisia, jotta hän olisi uskollinen myös meille. En minä jätä teitä orvoksi, minä tulen teidän tykönne. Vielä vähän aikaa, niin maailma ei enää minua näe, mutta te näette minut, koska minä elän, niin tekin saatte elää. Sinä päivänä te ymmärrätte, että minä olen isässäni ja että te olette minussa ja minä teissä. Muistakaa nyt, te olette minussa ja minä teissä. Johanneksen evankeliumi 15, jonka mä luen tähän loppuun heti tämän perään, niin kerrotaan, kuinka me olemme hänessä ja hän meissä. Kuinka hän kasvaa ja me vähenemme. Jolla on minun käskyni. Ja joka ne pitää, hän on se, joka minua rakastaa. Lähimmäisen rakkautta, Kristuksen rakkautta. Häneen turvaten, hänen käskynsä pitäen. Mutta joka minua rakastaa, häntä minun isäni rakastaa, ja minä rakastan häntä ja ilmoitan itseni hänelle. Juudas, ei se Iskariot, sanoi hänelle. Herra, mistä syystä sinä aiot ilmoittaa itsesi meille, etkä maailmalle? Jeesus vastasi ja sanoi hänelle. Jos joku rakastaa minua, niin hän pitää minun sanani. Ja minun isäni rakastaa häntä, ja me tulemme hänen tykönsä ja jäämme hänen tykönsä asumaan. Joka ei minua rakasta, ei pidä minun sanojani, ja se sana, jonka te kuulette, ei ole minun, vaan isän, joka on minut lähettänyt. Tämän minä olen teille puhunut, ollessani teidän tykönenne. Mutta puolustaja, pyhä henki, jonka isä on lähettävä minun nimissäni, hän opettaa teille kaikki ja muistuttaa teitä kaikesta, mitä minä olen sanonut. Pyhä henki muistuttaa siitä, että mitä Jeesus sanoikaan. Sanoiko hän, että saat poistua sanasta ja hylätä käskyt? Ei, Jeesus sanoi, että pitäkää hänen sanansa, valtakaa hänen käskyissään, vaikka ette itse siihen kykene. Mutta kun te rukoilette 100-prosenttisesta sydämestänne syntejänne anteeksi, kun Jumalan sanalla syntinne synniksi tunnistatte, niin te saatte armon, koska tahdotte seurata häntä koko sydämestä. Hänen sanansa pitäen, hänen käskyissään roikkuen, jotta voisitte riippua Kristuksessa. Rauhan minä jätän teille, minun rauhani, sen minä annan teille. En minä anna teille niin kuin maailma antaa. Älköön teidän sydämenne olko murheellinen, älköön pelätkö. Sitten se Johanneksen evankeliumi 15, mihin on koko evankeliumi kiteytetty. Johanneksen evankeliumi 15. Minä olen totinen viinipuu ja minun isäni on viinitarhuri. Tuolla siis, joka pysyy minussa, pitää minun käskyni. Joka ei minua rakasta, ei pidä minun käskyjäni. Jokaisen oksan minussa, joka ei kanna hedelmää, hän karsii pois. Ja jokaisen, joka kantaa hedelmää, hän puhdistaa, että se kantaisi runsaamman hedelmää. Ja mistä oli kyse hedelmissä? Mistä puusta me syömme?
Te olette jo puhtaat sen sanan tähden, jonka minä olen teille puhunut. Totuus on tekevä meidät vapaaksi. Totuus tekee meistä opetuslapsia. Ja me olemme puhtaat siis tämän ilmoituksen tähden, koska me vaellamme tässä. Me pidämme tätä totuutena. Pysykää minussa, niin minä pysyn teissä. Niin kuin oksa ei voi kantaa hedelmää itsessään, ellei se pysy viinipuussa, niin ette tekään, ellette pysy minussa. Jos me emme siis myönnä tätä totuudeksemme ja vaella tässä, niin emme me mitään pysty Kristuksessa myöskään tekemään. Mutta koska me vaellamme tässä, niin Kristus toimii voimallisesti meidän kauttamme. Ja siksi maailma meitä vihaa, koska saatana vihaa Kristusta meissä. Minä olen viinipuu, te olette oksat, joka pysyy minussa, ja jossa minä pysyn, se kantaa paljon hedelmää, sillä ilman minua ette voi mitään tehdä. Me emme siis poimi siitä kielletystä puusta, vaan poimimme ainoastaan sieltä sallitusta puusta, elämänpuusta, jonka eteen on Jumala pistänyt miekan vartioitsemaan sinne tietä. Mutta se miekka ei ole meitä vastaan, koska me vaellamme tämän mukaisesti. Koko 100-prosenttisesta sydämestä. Jos joku ei pysy minussa, niin häneltä heitetään pois niin kuin oksa, ja hän kuivettuu, ja ne kootaan yhteen, ja heitetään tuleen, ja ne palavat. Jos te pysytte minussa, ja minun sanani pysyvät teissä, niin anokaa, mitä ikinä tahdotte, ja te saatte sen. Tässä se sanotaan, mitä tarkoittaa Jeesuksen nimen rukoilu. Kun Jeesus sanoo, että joka rukoilee minun nimissäni jotain, niin se saadaan. Vaellus, puheet, opetukset, kaikki pitäisi olla tämän mukaisia, jotta myös rukouksiin vastataan. Jos te pysytte minussa ja minun sanani pysyvät teissä, niin anokaa, mitä ikinä tahdotte, ja te saatte sen. Kun me pyydämme, että Jeesus, minä tiedän, että minun tekoni, tämä teko on sinun tahtoasi vastaan. Minä en tahdo tehdä tätä. Ota sinä, Jeesus, se pois. Minä en itse tästä eroon pääse. Jos tämä kumpuaa 100-prosenttisesta sydämestämme, niin ei kai Jeesus anna meille kiveä, kun me annamme leipää. Hänen hengellisen ravinnon mukaisesti. Hän haluaa vastata tällaisiin pyhiin rukouksiin, joissa rukoillaan hänen tahtonsa mukaisesti. Jeesus tahtoo muuttaa meidän elämämme, ja jos me emme tahdo vaeltaa hänen sanojensa ja evankeliumin mukaan, ei Jeesus pysty muuttamaan, koska ei pakota meitä seuraamaan häntä. Ei Jeesus pysty muuttamaan meidän elämää, koska emme tahdo. Siksi meidän elämämme on esimerkkinä muille seurakuntalaisille. Jos tällainen opettaja on seurakunnassa, niin se sanoma kalvaa sitä seurakuntaa kuin syöpä, koska se seurakunnan opettaja antaa luvan poimia siitä kielletystä puusta. Siinä minun isäni kirkastetaan, että te kannatte paljon hedelmää ja tulette minun opetuslapsikseni. Ja mitä se sanokaa se Jeesus juutalaisille, jotka uskoivat häneen? Teistä tulee minun opetuslapsiani ja tulette tuntemaan totuuden, eli Jumalan sanan. Ja totuus on tekevä teidät vapaiksi. Ja tässä sanottiin, että te olette puhtaita sen sanan tähden, jonka minä olen teille puhunut. Niin kuin isä on minua rakastanut, niin minäkin olen rakastanut teitä. Pysykää minun rakkaudessani. Jos te pidätte minun käskyni, niin te pysytte minun rakkaudessani. Eli Jeesus sanoi, että jos te pysykää minun rakkaudessani, jos te ette pidä minun käskyjä, niin te poistutte minun rakkaudestani. Jos te pidätte minun käskyni, niin te pysytte minun rakkaudessani. Niin kuin minä olen pitänyt isäni kaikki käskyt ja pysynyt hänen rakkaudessaan. Tämän minä olen puhunut, että minun iloni olisi teissä ja teidän ilonne tulisi täydelliseksi. Tämä on minun käskyni, että rakastatte toisianne niin kuin minä olen teitä rakastanut. Ja silloin me rakastamme lähimmäisiämme hänen käskyjensä mukaan. Eli emme tee syntiä, että rakastatte toisianne niin kuin minä olen teitä rakastanut. Jeesus ei tehnyt koskaan lähimmäistään kohtaan syntiä, eikä Jumalaa, eikä itseään, eikä mitään muutakaan kohtaa. Ja antaa hänen vaelluksensa meille esimerkiksi. Tämä on minun käskyni, että rakastatte toisianne niin kuin minä olen teitä rakastanut. Eli ojentautuen tämän ilmoituksen mukaiselle vaellukselle. Sen suurempaa rakkautta ei ole kenelläkään kuin että hän antaa henkensä ystäviensä edestä. Te olette minun ystäviäni, jos teette mitä minä käsken teidän tehdä. Tässä Jeesus siis ilmoittaa, kenen puolesta hän kuolee. Hänen ystäviensä puolesta. Ja hänen ystävänsä tekevät sen, mitä hän käskee
meidän tehdä. Välittämättä siihen, että me emme kykene siihen. Mutta koska me tunnustamme Jeesukselle, että minä en pysty, Jeesus. Auta sinä. Me pyydämme häneltä apua, eikä meidän kyvyttömyyttämme tehdä jotain tekoja, lueta meille synniksi. Mutta jos emme tahdo tehdä, mitä hän käskee, se on jo synti. Se on tottelemattomuutta. Me kieltäydymme myöntämästä Jeesuksen edessä. Hyvä on, minä tiedän, että sinä haluat, että minä teen tämän. Ja siksi rukoilen sinua apua. Tämä kieltäydytään. Ja sanon, että en aiokkaan tehdä. Minä en halua. Minä en usko. Minä en pysty. Pidä sinä oppisi. Minä pidän omani. Mene sinä menojasi. Minä menen myös. Saa jäädä tähän. Kiitos, Jeesus. Aamen.